Ja tervetuloa SAJL Netti-TVn pariin tänne Vantaalle IS Stadionille, jossa tänään maaottelu huumaa Suomi-Ruotsi merkeissä. Siellä on kansallislaulut menossa juuri parhaimmillaan ja pääsemme sitten kohta kolikon heittoon ja pelin makuun. Mutta tässä vieressäni kommentaattorina Hessu Halttunen, Heikki Halttunen. Liiton nuoriso- ja koulutuspäällikkö, ei kuitenkaan naisten ja amerikkalaisen jalkapallon asiantuntija, mutta lajiasiantuntija. Näin me voidaan sanoa. Tervetuloa mukaan tänne Kiitoksia lähetykseen kommentoimaan tätä naisten ottelua. Ja näin saatiin Suomen maamelaulu ohi ja pelin tuntuun sitten. Helsingin kaupunginteatteri Sami Hokkanen, näyttelijä Sami Hokkanen kävi pistämässä molemmilla kielillä ja kolmas koitos näiden maiden välillä amerikkalaisessa jalkapallossa. Siitä on hyvä lähteä. Ja näin tollakin Ruotsin joukkue aamulaivalla maisemiin ja suoraan pelitunnelmiin. Lämmittelyt tehty ilmeisesti bussissa. Aivan. Eikös vuosi sitten Suomella ollut aika samanlainen meininki tuolla Tukholman päässä, kun maaotteluita pelattiin? Ja se on hankala aina se vierailumatka. Kuitenkin toi laivalla oleminen, syöminen, nukkuminen ei ole urheilijalle ehkä se paras paikka valmistautua, mutta se on aina joka toinen vuosi jommalle kummalle tulee tämä sama tilanne eteen. Aivan. Mutta tässä on todellakin perinteikässä ottelussa. No tässä voi sanoa, että alkaa olla jo vähän perinteitä sillä lailla, että Suomi nyt on yksipuolisesti voittanut nämä kamppailut. Nyt on hyvin mielenkiintoinen tilanne siinä mielessä, että Ruotsissa laji on ottanut kovan harppauksen eteenpäin ja siellä on nyt, jos viime vuonna oliko 2 joukkuetta, siellä on tällä hetkellä ainakin 7 seurajoukkuetta pelaa sarjaa ja molemmat MM-mitalist, tai siis Suomi MM-pronssia ja MM-vitonen on sitten Ruotsi, joka voitti Itävallan tuolla Tukholman ensimmäisessä MM-kisossa kesäkuussa. Ja peliä kävi katsomassa siellä tämä finaalipäivä, jossa oli nämä kolme sijoitus- ja mitaliottelua. Ja kyllä Ruotsin futis on mennyt eteenpäin selvästi. Tämä ei ole enää ihan selvää, kuten se oli heti silloin ihan ensimmäisellä kerralla, kun Suomi voitti runsasnumeroisesti. Joo, 64-0 ensimmäinen ottelu. Naiset laittavat hartiasuotti kypärän päähän 2008. Lippupallosta vaihdettiin tähän kontaktimuotoon. Ja erittäin mallikkaastihan tämä on toiminut. Kyllä tässä on sellainen uusi vetävä laji ja niin kuin liittonäkökulmasta tärkeä uusi osa jenkkifutista. Tämä on naisten oma juttu. Tässä just kun tuossa kävin haastattelemassa vähän valmentajien ja pelaajien taustaa, niin tässä on todella monipuolisesta urheilijakaartista kysymys ja tuntuu, että joka vuosi onkin tullut uusia joukkueita ja tämä on uusi hieno mahdollisuus naisille harrastaa kontaktijoukkuepeliä. Aivan. Ja siellä Suomen kapteenisto. Lähdetään alkupäästä. Numero 7, Merete Bruni, joka pelin rakentajakin pelaa tänään. Ja sitten linebacki 47, Hanna Saari, joka ei ole tässä valitettavasti kuvissa. Ja Kirsi Kauhanen 59, hyökkäyksen linjamies. Ja myös 54 tässä vasemmalla. Terhi Julkunen, puolustuksen linjamies. Tai linjanainen, miten nämä termit nyt menevät. Niin, pitäisi nyt kuitenkin puhua sitten linjamiehestä. Että niin, aivan. Linjanaisia ei ehkä vielä termistössä ole. Kyllä. Merita Brunhan näyttää tässä ottelussa olevan aloittava pelirakentaja. Siellä nimittäin on tehty vähän muutoksia, että Jenni Vallu-Valberg pelaa enemmän puolustusta ja Merita, valitti MM-kisoissa kakkostähdistöä, eli kova luokan urheilija, on nyt sitten pallon kanssa paljon tekemisissä ja hyvä niin. Aivan. Aika vakuuttavaa jälkeä kyllä Ruotsin maailmanmestaruuskisassa hän suoritti noin 10 yardia per kanto. Tässä on se, voisin tänäänkin veikata, että
jos Merita pääsee tuossa juoksemaan tuohon linjan päätyy kulmaan ja siitä kipaisemaan, niin häntä ei kyllä saada kiinni. Että on kysymys sen luokan kovasta urheilijasta, jolla on siis jääkiekosta maajoukkuetason kokemus toisesta lajista ja näyttää menevän saman tien tuonne myös palauttelemaan palloja. Kyllä, ja ottelu lähtee todellakin käyntiin Ruotsin kick-offilla, eli aloituspotkulla, ja sitä on Suomen puolelta vastaanottamassa juuri mainitsemamme Merita Bruun ja numerolla 80 Sari Kuosmanen ja numerolla 1 Paula Lehtinen. Ja nyt Ruotsin potkaisija numero 34 Moa Alfredsson valmistautuu potkuun. Ja näin ottelu saadaan käyntiin. Siellä pallo pomppii, mutta Bruni saa sen käsiin ja pääsee palauttamaan. Ja kyllä, sitä tuodaan noin 10 jardia 45 jardin linjalle. Ja näin Suomi aloittaa hyökkäyksen. Hienosti siinä Brun malttoi odottaa, että tuo linjan pelaajat pääsevät blokkaamaan vähän eteenpäin ja siitä nappasi 5 yardia vielä ekstraa. Ja jos tuossa polvet olisi vielä vähän noussut, niin en tiedä, vaikka olisi päräytetty saman tien pohjaan saakka. Mutta nyt lähtee sitten se haaste käyntiin. Ruotsilla pitäisi olla aika äkäinen tuo puolustuslinja ja yleensäkin tuo boksipelaaminen. Katsotaan, mitä Suomi lähtee tekemään. Siellä on Tiina Salo pelirakenteena. Joo, ja Bruni siirtynyt runningbackin paikalle. Tossi peli oikealle ja heitto lähtee. Sari Kuosmanen koppaa Brunin heiton. Mielenkiintoinen, ilmeisesti kikkapelillä lähdettiin. Teemu Kuusisto laittaa ruotsalaiset heti varpaille, eli päävalmentaja, hyökkäyskoordinaattori, kokenut naisten valmentaja ja Ruotsin tappaja niin sanotusti. Ensimmäinen yritys ja heti tuon vaaditut 10 jardia täyteen, hyvä alku. Kyllä, kepit liikkuvat. Ensimmäistä taas mennään. Ja nyt näyttää olevan tämä tuttu. Tiina Salo siirtyy tuossa sisämmäksi laitahyökkäyksiin ja Bruni sinne sentterin taakse pelin rakentajaksi. Hiukan sekaannusta siinä handoffin suhteen, mutta Bruni laittaa pallon kainalle. Ai! Siinä tulee erittäin nättiä. Siellä oli Pillan Plus, joka ilmeisesti tulee olemaan sellainen pelaaja, joka tulee näkymään aika paljon tässä pelissä. Hän pelasi MM-kisossa ja hyvin raivokkaasti ja kova taklaus sen, että siinähän lentää pallo. Kyllä, pallo lähtee. Tosi harmittomassa tilanteessa. Kyllä. Mutta tässä taas Brunin peliälyä ja tilanteeseen soveltamista, eli juostaan sitten itse, kun tämä peruspeli lähtee. Uudet saatiin taas hyvin lähtee käyntiin. Pidetään tämä tempo päällä vaan. Kyllä. Hiukan sekaannusta oli siinä pelinrakentaja ja keskushyökkäin välillä, mutta uusille tultiin. Siinä on juoksu, heitto, hyökkäys. Ja näin, Sari Kuosmanen ottaa kopin. Hieno koppi. Hieno koppi, erittäin mahtavasti venytetty ne sormet sinne siinä pallon alle. Brunin heitto lähtee hiukan sorsana, mutta... No nyt on metsästyskausi päällä, että se ei tässä haittaa tärkeää, että jaarit tuli täyteen. Suomi hyökkää yllättävän varmasti. Nämä on tietysti nämä ensimmäiset hyökkäysdrivit, jolloin päästään yleensä helposti kuljettamaan palloa, kun siinä puolustus hakee tuntumaan, että katsotaanpa miten Ruotsi ei ainakaan vielä ole ihan päässyt mukaan peliin. Tuntuu, että Suomen hyökkäyksen linja kyllä pitää tuossa kutissa. Kyllä, siinä on hyvä play actioni, muutama down ja yksi Brunin hieno juoksu. Näin, siinä kyllä Ruotsin linja osoittaa. Numerolla 21, Niina Kiviharju. Suomalaisvahvistus nimenomaan Ruotsin suomalaisia. Siellä näyttää olevan 4 suomalaisperäistä nimeä. Jade Hännikäinen ja Jessica Tuomi ja Niina Kiviharju, joka tuossa sujahti saman tien. Siitä suoraan linjan läpi ja siinä ei ole kyllä Brunilla mitään sanaa. Erittäin hieno säkki. Ja Ruotsille tietysti hyvä tässä vaiheessa. Kyllä. Ja nyt on 3. ja pitkä tulossa tässä. Ja Ruotsilta erittäin mallikas säkitys siinä edellisellä downilla.
Siinä play actionia taas pelataan ja Bruun päättää jostain itse ja ei pääse minnekään. Kyllä siinä jälleen oli hyvin mukana pelissä tuo Pillan Plus, jota kannattaa seurata tuossa tukimieskaartissa numerolla 22. Että hän on ilmeisesti Ruotsin paras puolustaja ja ainakaan tuossa päässyt nyt meritä Kyllä sitä 5 jardia tuli takapakkia ja nyt on 4 ja pitkä. Ilmeisesti Suomi päättää pelata tämän Kyllä, tuolla näytti siltä, että Teemu Kuusisto kantava ääni antoi selkeät ohjeet, että miten pelataan 4. yritys. Tuossa ollaan kuitenkin hyvässä kenttäasemassa, vaikka pallo ei paljon etenisi. Niin. Ja siinä draw-peli pelataan QB draw Brunille itselle, mutta Ruotsin tukkimiesosasto pelaa erittäin mallikkaasti. Ja Westerlund Rebu pelissä mukana. Että tässä selvästi nyt näkyy se, että Ruotsin ennakoi hyvin tiedossa oleva boksipelaaminen, eli tuo tukimiesten ja linjapelaajien yhteistyö ei ainakaan nyt suuremmalti ole avannut mitään valtavia väyliä. Että Ruotsi hyvin pelissä mukana ja lähtee hyökkäämään tuosta 37 jaardin kohdalta. Ja näin pääsee katsomaan Ruotsin hyökkäys sitten. Tossi peli sinne. Laitaan. Kyllä siellä Vallu Valberi haistoi heti tuon pelin hämäyksenkin jälkeen, niin oltiin hyvin mukana ja ennen kaikkea varma taklaus. Sehän tässä naisten jenkkifudiksessa on selvästi mennyt eteenpäin, että jos ensimmäisenä vuotena se taklaaminen, joka on vaikea urheilusuoritus, siitä ei oikeastaan ihan suoraan löydy muista lajeista liikemallistoa, niin se on mennyt kyllä todella paljon eteenpäin. Naiset taklaa varmasti. Tässä Ruotsin hyökkäys muodostunut nyt tuplataidi ja fullbacki tiukasti siinä muutama jardi pelirakentajasta. Ja Interi upea peli. Näin Paolo Lehtinen nappaa siinä linebackin paikalta erittäin nätin Interin ja Suomen hyökkäyskehiin. Tässä on vielä hidastuksen siinä. Ruotsin pelinrakentaja oli hyvin aikaa. Martina Karlsson heittää ajan kanssa, mutta kyllä. Erika Hendersia siinä tavoiteltiin, mutta tässä oli niin pelinaisen, pelimiehen luku. Paula Lehtinen, joka on kokeneita suomalaispelaajia, joka ei valitettavasti päässyt noihin MM-kisoihin mukaan, oli sinne valittu, mutta kärsi reisivammasta. Nappasi vaistollaan pallon ja kuljetti sitä eteenpäin hyvin. Nyt Suomella taas hyvät asetelmat. Kyllä, Suomi jatkaa oikeastaan siitä, mihin äsken päästiin. Ja ensimmäistä downia tietysti mennään, kun Suomen hyökkäys asteli sisään. Heitto pelille lähtee. Sari Kuosmanen nappaa sinne Viiranin kopin ja ottaa vielä extra yardit siitä ja hilkulla, että tuleeko uudet. Sari Kuosmanen tulee olemaan varmaan tässä aika tärkeässä roolissa näissä heittopeleissä, että kyllä Bruun Kuosmanen akseli varmaan tulee tekemään, sanotaanko 1 tai 2 maalia tässä, että tuo Sarin nopeat jalat ja hyvä kuvioiden juoksu selvästikin tuottaa tulosta, että siellä päästään asemiin, joissa ollaan sitten valmiina ottaa pallo kiinni ja pallohan jää kiinni. Kyllä ja toinen koppi on tänään Kuosmaselle. Hyvä alku. Ja sieltä lähtee Bruni rullaamaan itse vasemmalle puolelle ja tuo noin 3-4 jaardia. Ystävyysmaaottelussa ollaan tosiaankin 3. kertaa tässä Suomen ja Ruotsin välillä. Ja kyllä siellä ystävällisesti Pillan Plus kävi taas laittamassa pelirakentaja Merita Bruunia kumoon. Muutama jardi kuitenkin eteenpäin. Toinen yritys ja 7 jardia matkaa. Pikkuhiljaa Ruotsin maanlinja lähenee. Aika hyvin pitkälti Suomi on vielä turvautunut Bruunin omiin juoksuihin ja muutama heittopeliä. Tässäkin pelataan Kuosmaselle screeni, joka hiukan oli yliheitetty. Siellä oli
Kuosmasta siellä tavoiteltiin tietysti tuollaisella pikaisella laitaa heitolla. Nyt se vähän suuntautui yli. Tietysti ottelun kulun kannalta tässä pelataan melko lyhyttä peliaikaa 4 kertaa 10 minuuttia. Tässä ei perinteisesti yleensä ole mahdollisuuksia kovin moneen maaliin. Ja sitten kun on kysymys maajoukkue miehistöstä, jotka eivät harjoittele niin paljon yhdessä, niin nyt olisi aika tehdä pisteet. Kyllä siinä Ruotsin linja dominoi. Puolustuslinja numerolla 21. Niina Kiviharju ottaa taas nätin Tässä näemme hidastuksen siinä. Hämätään juoksua oikealle, mutta juostaankin sitten vasemmalle. Ja sieltä erittäin nätisti Ruotsin linja, puolustuksen linja toimii tässä. Kuten Heikki uumoilit, niin aika nätisti sieltä on tullut linja. Selvästikin Suomi pystyy avaamaan peliä aina kun päästään heittämään rauhassa, mutta tuosta keskeltä juokseminen tuntuu olevan yllättävän hankalaa. Ja kyllä nyt näyttääkin tulevan painetta siinä, linebackerit ovat linjatasolla ja kyllä blitzattiin sisään. Ja näin, sieltä Merita menee kulmaan ja katsotaan, kyllähän kieputtaa ykkösiä. Meneekö maaliin saakka? Kyllä, hienosti tulee Merita Brun. Merita Brun avoimella kentällä on lähes pysäyttämätön näissä pohjoismaisissa mittelöissä. Kyllä siinä Johanna Knutssonin konteeni ei niin sanotusti pidä ja Merita pääsee hienosti rullaamaan hänen ohitse. Käyttää nopeuttaan. Kyllä siellä hienosti vielä varvastellaan muutamat jaardit tuossa sivurajan tuntumassa, että siinä on kokeneen pelaajan merkki, kun pystytään ottaa vielä muutamat jaardit lisää. No nyt on Suomi kovassa paikassa. Siinä on 7-8 jaardia matkaa ja nyt voisi tehdä pisteitä. Mitähän löytyy Teemun game sheetistä? Siinä on Suomen valmennusjohtaja näkyy Teemu Kuusnon johdolla. Ja ensimmäinen ja maali ja noin 7 jardia mentävää. Tripsit oikealla puolella ja Bruni päättää juoksa itse. Ja hienosti tuleekin sieltä. Ja kyllä touchdown. 6 pistettä tauluun. Ja hidastus nähdään tässä vielä. Kyllä Suomi on turvautunut tänään, ainakin tässä 2 ensimmäisessä drivissa hyvin Brunin otteisiin. Se on aika yksinkertaista Amerikan jalkapallon valmentamia. Annetaan parhaalle pelaajalle pallo ja mahdollisuus tehdä pelejä. Ja Merita Brun kiittää tuosta kunniasta ja pajauttaa ensimmäiset 6 pistettä sisään. Ja näin Suomi pelaa, Suomi ei potkaise. 2 pistettä lähdetään hakemaan. Ja saas nähdä mitä tästä tulee. Heittopeliä lähdetään hakemaan ja aika osoitteeton heitto. Olikohan siinä jotain pientä miscommunicationia Kuosmasen ja Brunin välillä. Kyllä Kuosmanen näyttää olevan Brunin ykköskohde. Sieltä näyttää, en tiedä oliko siellä en nähnyt tilannetta niin tarkasti, oliko siellä ruotsalaiset niin hyvin asemoneet itsensä ja vähän pumppasivat, ettei sitä heti päästy kuvioon ja sitä vähän myöhästyttiin sitten noista ajoituksista, mutta 6-0 Suomelle. Kyllä, pisteitä tauluun ja tätä saa jatkaa tietysti. Kyllähän tätä peliä sinivalkoisin lasein katsotaan. Katsotaan ja myöskin ilmeisesti ruotsalaisittain on kovasti. Siellä on Ruotsissa samainen tämä live-lähetys käynnissä, että mitäs Otso, vedetäänkö ruotsiksi myös tässä vähän välillä selostusta sitten oheen? Anna mennä. No, jos luotetaan siihen, että jokainen osaa katsoa tuota vasenta yläkulmaa, niin näkee sieltä, että mikä on tilanne. Eli ensimmäisestä 4 pelataan ja Suomi 6-0. Kyllä, 7-20 taulussa ja Suomella 1 maalin johto. Eihän tämä yksi maali vielä mitään tarkoita. Ja lisää se ei tarkoita yhtään mitään. Tässä haaste nyt on tietysti, emme ole nähneet oikeastaan Ruotsin hyökkäysten kuin nimeksikään, että tuo syötön katko, Pallolehtisen syötön katko katkaisi ensimmäisen hyökkäysvuoron saman tien. Ja nyt siellä Suomen kikkeri Elina Seppälä lähtee potkaisemaan ja hieno potku sinne 25 linjalle ja Ruotsista numero 7. Emma Bernhoff lähtee palauttamaan. Tuokin palloa hyvin. Hyvä palautus. Noin 25 jaardia sieltä.
erittäin mallikkaasti. Joo, ja ennen kaikkea hyvä kiinniotto, lähes vauhtinen ja mallikas suoritus. No puolesta kentästä pääsee Ruotsi nyt hyökkäämään. Kyllä. Jaima Barnhof oli valittu Ruotsin MM-kisoissa kakkostähdistöön ja DB tähän pelaa puolustuksessa, eli takamiestä. Ja nyt näemme taas tämän Ruotsin. Siinä laitetaan motioniin ja tossi pelataan. Se oli kaakeloimassa numero 43, Elina Kero. Hyvä taklaus. Etenemistä hyvin vähän, se olisiko vajaata jaardia ollenkaan. Varmaan yksi sävel tässä ottelussa tulee olemaan se, että Suomella on tietysti hyvin paljon sama joukkue kuin tuolla MM-kisossa jalkeilla ja systeemit ja pelitapa on tuttu. Jonkin verran siellä on tullut muutoksia ja muutamia uusia pelaajia mukaan, mutta ja sieltä Ruotsi tulee erittäin nätisti. Pelin rakentaja 84 Martina Karlsson tuo palloa noin 7 jaardia, 8 jaardia. Ja tässä on niin kuin pelattiin option hyökkäyspeliä, kuten näemme tästä hidastuksesta. Ja siellä kyllä meni muutama linjamies vipuun tuota. Ja tietysti niin kuin pitääkin ottaa se oma vastuupelaaja pois. Paolo Lehtinen siellä kävi taklaamassa. No, 1,5 jaardia matkaa. Ja siinä kuvaa Ruotsin aktiivisesta valmennustyöskentelystä. Ruvetaan punomaan puolustuksen ohjeita seuraava. Sieltä tulee hieno säkitys Suomelta. 47 Hanna Saari kapteenin ominaisuudessa. Hienosti tulee linjasta läpi ja ottaa siinä Ruotsin pelirakentajan syleilyyn. Joo, merkitään ilmeisesti epäonnistuneeksi eteenpäin syötöksi, koska siellä päästiin kuitenkin heittämään kyllä, palloa vielä. Kyllä, siellä päästiin heittämään. No 4. Huudetaanko tässä nyt sitten perinteisesti varokaa feikkiä vai mitä sieltä huudetaan laidalta, koska se on sellainen kenttäasemallisesti ja tilanteen suhteen, että 2 jaardia matkaa ollaan kuitenkin hyvin pitkällä jo tuossa hyökkäysetenemisessä, että luuletko, että siellä potkastaan lentopotku? Näyttää tulevan punttimiehistä kehiin. Olisin ehkä voinut pelata rohkeasti. Sieltä lähtee puntti ja Kuosmanen on siellä palauttamassa. Koskee siihen ja kyllä! Harmittavasti famplaa pallon tai ei saa haltuun ja näin Ruotsi peittää ja pääsee jatkamaan. Tästä näemme hidastuksen vielä. Ruotsin lentopotku lähtee. Kuosmanen asettautuu hyvin siihen pallon alle, mutta vähän oli tuo haavi nyt auki. Haavista tipahti läpi ja sieltä Ruotsi peittää nätisti. Nämä on näitä tärkeitä kohtia, kun tapahtuu jotain yllättävää, niin missä on kanssapelaajat, koska tuohon olisi voinut päätyä ihan hyvin suomalaisetkin, mutta siellä oli Ruotsin lentopotkujoukkue on hyvin paikalla ja näin tapahtuu yllätyksiä. Kyllä, hyvin peitetty siinä. 30 jaardia matkaa. Joo, ja ykköset taulussa. Täältä tullaan taas. Siinä tossi pelataan numerolle 27 Erika Hindersille, joka tuo muutaman jaardin siinä, mutta kyllä Suomen tukimiehistä hyvin. Kyllä, siellä linjapelaaja Niina Perttunen oli varsin mallikkaan taklauksen tehnyt Perttusella itsepuolustuslajitausta, että se oli saman tien ketoon. Ja Kalle Karppinen, puolustuskoordinaattori, huutelee ohjeita. Sieltä ei kyllä tulla minnekään. Hanna Saari hienosti taas linjan päästä tulee ja nappaa pallonkantajan syleilyyn. Ja se on nyt vähän nähtävissä vähän samaa, mitä tuolla MM-kisoissa oli, että Ruotsilla on pieni epäsuhta tuon hyökkäämisen ja puolustamisen suhteen. Että puolustus on napakka ja pystyy kyllä pysäytyksiin, mutta tuo hyökkäyksen tehot ovat vähän vaikeuksissa. Että ainakin tuntuu, että kaikki tuo juoksuhyökkääminen tuntuu pysähtyvän heti tuohon aloituslinjan tuntumaan. Kyllä. Tässä ensimmäinen 4 saatiin juuri päätökseen tuomarin vihellyksen mukaan. Ja Suomi johdossa 6-0. 6-0. Peli on vasta nuoria. Ruotsin hyökkäys hiukan tahmeasti lähtenyt tähän liikenteeseen, mutta muuten mallikasta amerikkalaista jalkapalloa.
Kyllä tässä naisten pelaamisessa on se huomioitava, että naiset ovat hyvin nopeita oppimaan ja siellä kaikki lähtöasennot, nämä asemat, mistä lähdetään pelaamaan, ne on hyvin tämä näyttää ihan täydellisesti jenkkifutiksesta. Se, mikä tietysti on erinäköistä miesten peli, on se kontaktipelaaminen, mutta niin se saa ollakin. Tämä on naisten ihan oma juttu. Ja tuntuu siltä, että ihan siis jo Pohjoismaiden tasolla, mutta myöskin maailman tasolla, että tämä on mennyt hyvin nopeasti eteenpäin. Että ensimmäiset MM-kisat tosiaan tänä kesänä Tukholmassa ja Suomi otti sieltä hienosti MM-pronssia ja voitti Itävallan 16-50 ja Saksan sitten pronssiottelussa myös. No sieltä Ruotsi tulee. Moa Arvidsson juoksee siinä nätisti 3 downilla noin 7 jaardia. Kyllä tässä aika lähelle uusia tullaan, mutta muutama jaardi vielä uupuu. Paula Lehtisen hyvä tuollainen peliluku ja nopeat jalat vievät kyllä hyvin paikkoja. Hän tuntuu taklaamaan eniten tällä hetkellä tuossa Suomen joukkueessa ja Paulahan pelaa Amerikkassa jalkapallo-ohessa myös rugbya. Eli sieltä löytyy sitten jo sitä taklaustekniikkaa myös siltä puolelta. Ja nyt tässä Ruotsi tullut hiukan erinäköisellä hyökkäysmuodostelmalla, mutta ei sinne tulla kyllä minnekään. Kyllä Martina Karlsson ei oikein pääse etenemään minnekään. Ja siinä tuomarit olivat aika kärppänä tilanteessa ja puolasivat tilanteen poikki, jossa hidastuksessa nyt näkee, että milloin tuo pallo tuosta irtoaa. Että siinä olisi ollut tietysti mahdollisuus vähän jatkaakin peliä, mutta ruotsalaiset vähän yrittävät tuossa hämätä tuollaisella levitytyllä muodolla levittää suomalaisten puolustusta, mutta sitä samaa pallonvaihtoshowta sieltä oli tulossa, mutta ei millään hyvällä tuloksella. Suomen puolustus pysäytti hienosti Ruotsin hyökkäyksen ja nyt Suomen hyökkäys asteli kentälle. Ja katsotaan mitä juonia siellä on punottu tätä drivea varten. Ja Brun lähtee itse juoksemaan oikealle puolelle ja kyllä hän saa hienosti jalkansa käyntiin ja tulee nätisti. 15 jaardia. Tässä vielä hidastus siinä. Hienosti kyllä hämättiin siinä pallon keskushyökkääjälle ja Bruni pitää pallon itse ja tämmönen naked bootleg oikealle. Ja hienosti tullaan. Sen hyvin linjan pelaamista voi katsoa tuosta tarkasti tuota linjaa. Siellä on tuo Niina Kiviharju numero 21 tehnyt pahaa jälkeen. Nyt siellä hyvin sitten Merlet Siiman Suomen linjasta ja myöskin sentteri Terhi Julkunen tuplasivat hänet ja näin saatiin heti tuo alkuunsa hyvä lähtö äskeiseen yritykseen. Kyllä se on tärkeää tuplata vaaralliset pelaajat puolustuksessa ja sieltä tullaan hienosti jostain vasemmalle puolelle ja Laura Haapaniemi tuo. Oulun oma tyttö Laura Haapaniemi, joka myöskin MM-kisoissa esiintyi varsin mallikas kipitys ja siinä oli myös hyvä. Siellä yritettiin taklaa kovasti, mutta ei alistuttu siihen taklaukseen, vaan siellä mentiin niin kuin kunnon keskushyökkäjä. Hartiat alas ja otetaan kontakti vastaan. Alas ja jalat polkee, niin siellä tuli lisää jaardeja. Kyllä ketjut liikkuivat. Suomella on kova drive päällä tällä hetkellä. Ja sanotaankin näin, että jos Suomi nyt tässä laittaa pisteitä vielä taululle, niin kyllä Ruotsin hyökkäyksellä on vaikea paikka tulla tasoihin. Tai ei nyt tasoihin, mutta että tässä vaiheessa ottelu niin menee aika lailla käsikirjoituksen mukaan varmaan, mikä Teemu Kuusistokin oli laatinut ottelulle. Ja sieltä ei oikeastaan QB-sneakillä Bruni tulee minnekään. Vaikka linja kovasti tekee töitä, niin kyllä Ruotsikin pistää vastaan sieltä. Ja näin lähdemme toiseen yritykseen ja noin 9 mentävää. Ja Bruni kyyristyy sinne Terhi Julkusen taakse. Ja 3 laitahyökkääjää oikealla puolella. Ja
vasemmalle. Oikealle puolelle tulee juoksupeli. Ja sieltä Haapaniemi tuo off-tackle-pelillä yardin verran. Tuo oikea tackle numero 60 Merle Tsiiman, joka myöskin valittiin noissa MM-kisoissa kakkos All-Starsiin, pelasi hyvin siinä aukkoa tälle juoksupelille. Tosin nyt ei etenemistä tullut paljon, mutta tämä linjan pelaaminen, varsinkin nyt kun tässä näyttää siltä, että molemmat joukkueet pääosin kuitenkin juoksevat, niin kyllä se on nyt tietysti tärkeässä roolissa tuo, että miten onnistutaan aloituslinjassa. Kyllä siinä Bruun käyttää omaa nopeuttaan hyödyksi ja sieltä tullaan nätisti. Ja kopinaakin kuuluu. Lajiin kuuluu. Naiset iskevät ja voi oikeastaan sanoa, että kun tuota M-finaalia Kanada-USA-ottelua katsoi, niin kyllä siellä oli sellaisia pelaajia tietysti USAssa, jossa on harrastajia aivan valtava määrä ja siellä on pelattu tällaisia eri tasoisia ammattilaissarjojakin naisten parissa, niin siellä oli kyllä sellaisia urheilijoita, jotka esimerkiksi kotoisessa Vahteriliigassa olisivat oikeasti hyviä pelaajia ja ihan voisiko sanoa, että ei nyt ihan dominaattoreita, mutta tietysti tämä fyysinen aspekti tässä on sellainen, mikä Suomen joukkueella ei ole ehkä ollut se ykkösjuttu, että siellä on hyvät tekniikat, taktista hyvää pelaamista, mutta ei valtavasti kokoa, kun niitä vertaili näitä pelaajakokoja EM-kisoissa, tai MM-kisoissa anteeksi. Siellä Ruotsi ottaa paitsion, mutta Haapaniemi juoksee hienosti uudet ja tullaan noin 10 jardin linjalle. Haapaniemeltä ihan aivan loistavaa aukonhakkua ja jälleen siinä ei suosta kaatumaan. Tietysti se on tosi kengennäho taklausyrityksiä, hyvin vakuuttavaa etenemistä. Ja kyllä siinä todellakin Ruotsin paitsio oli ja nyt Ruotsi ottaa aikallisen myös. Ja paitsiohan tulee, niin se on silloin ilmainen peli niin sanotusti hyökkäykselle. Ja näin vielä päätuomari näyttää kuvan ulkopuolelta, että ensimmäiset tauluun. Toista neljännestä mennään täällä tuplamaaottelupäivässä, jonka aloittivat siis Suomen ja Ruotsin naisten maaottelu. Tilanne 6-0. Suomi aika lailla pisteidentekotilanteessa. Siellä ollaan jo 11 jaardin päässä maalialueelta. Kyllä tässä on hyvä sauma laittaa pisteitä tauluun lisää. Ja jatkaa tätä karkelointia. Niin, karkelointihan tämä on Jenkkifudiksen viimeiset pelit aikuisten tasolla on tänään. Naiset pelaavat tämän maaottelunsa ja miehet vielä tuossa sitten tämän jälkeen, mutta Jenkkifudistahan pelataan vielä tämänkin jälkeen 16. päivä tätä kuuta Turussa 16.30 U17 maajoukkueet kohtavat Ruotsin ja sitten on PM-kisat Vantaalla 21. päivä lokakuuta alkaen. Siellä on Tanska ja Ruotsi 19-vuotisten mittelöissä mukana. Eli vielä Jenkkifutissa tässäkin kuussa pelataan. Siellä pelattiin screeni vasemmalle puolelle Kuosmaselle ja sieltä tulee sivurajalta tiukkaa kommentointia tuosta pelistä Suomen puolelta. Mutta koppi ja siinä oli molemmat sisemmät tukimiehet tulossa tuosta aukoista läpi, mutta hyvin Suomi sai sinne pallon liikkeelle tuonne laidalle ja ne on melkein sellaisia hetkiä, että jos Teemu Kuusiston kommenttien jälkeen, niin jos tietyt osaset olisivat loksahtaneet kohdalle, niin siitä olisi voinut tulla saman tien maali. Ja siitä vähän palautetta kentälle. Ja nyt Suomi tulee toiseen downiin ja oikealla puolella 3 laitahyökkää ja yhdellä keskushyökkäällä tähän. Ja heittopeliä. Bruun lähtee heittämään ja oi. Sieltä melkein Interin nappaa. Ruotsin Elina Kjellin.
Joo, vähän siinä tasajalkaa hypitään, niin kuin Peppi Pitkätossu, mutta ei jäänyt tuo pallo käteen. Hyvä niin Suomelle. Kolmas yritys ja 8 jaardia matkaa. Ei ihan maaliin, vaan se jaardin päähän maalista. Joo, kyllä olisi tavallaan hyvä saada nuo jopa ensimmäisetkin yritykset, mutta maalikin varmaan kelpaisi Kyllä se varmasti maistuu. Suomalaisyleisölle, että ne Vantaalle vähitellen valuu lisää ihmisiä katsomaan näitä kauden loppuhuipentumia. Nyt varmasti tulee painetta sinne Brunille ja sieltä päättää jostain itse. Kyllä, siinä aivan juostaan hienosti sisään. Brunille toinen maali tänään. Ja katsotaan hidastus vielä tästä. Hämätään juoksupeliä vasemmalle puolelle ja juostaan tämmöistä bootleggia sitten toiselle puolelle oikealle. Ja kyllä siinä aukeaa oikeastaan baana aika selvästi. Ja siinä selvästi haettiin vielä ihan loppuun asti tuosta heiton mahdollisuutta. Siinä oli Tiina Salo, joka pelasi viime kaudella Jyväskylän Jaguarsseissa. Oli vielä valmiina koppaamaan pallon, mutta Merita Brun päätti luottaa omiin jalkoihin ja näin tilanne valotaululle 12-0. Ja kyllä siinä laitahyökkäät hienosti omilla kuvioillaan veivät takapuolustajat pois, joten Brunille saatiin tilaa siinä. Ai. Siinä Bruni heittää nätisti. Ullarepo siellä ei niinkään tyypillisesti hänelle, vähän pomputteli pallot. Ullarepo on yksi näitä varmoja kokeneita pelaajia tuossa joukkueessa. Mutta lisäpisteet ovat tänään vähän hankalampia, mutta 2-0, 12-0. 2-0 jalkapallon sokkernumero, mutta 12-0 näin jenkkifudisnumeroin. Suomi pelaa varmasti omaa peliänsä. Kyllä. Ja tässäkin näkyy tietysti nämä lisäpisteiden merkitys, että kyllä ne on aika tärkeitä. Sitten jos tästä tulee tietysti ottelu yllättäviä käänteitä, niin sitten lasketaan lisäpisteitä. Tosiaan tuossa kun juttelin ennen ottelua valmentajiston kanssa ja vähän noista urheilijoiden taustoista, niin siellä kyllä löytyy lähes kaikki lajit kyllä. Että siellä on jääkiekkoilijoita, Tiina Salo, tuo yksi laitahyökkäjä alpinisti, entinen alpinisti, siellä on myöskin telinevoimistoa, cheerleadereitä, tietysti noita itsepuolustuslajeja, koripalloa, montaa eri lajia, eli tässä voi ihan sen verran mainostaa, että tähän naisten jenkkifudikseen pääsee hyvin nopeasti mukaan ja myöskin aikuisella iällä, että ensi keväänä ollaan aloittamassa ensimmäistä nuorten sarjaa, A-nuorten naisten tai tyttöjen A-nuorten sarja pelataan keväällä ennen naisten pääsarjaa ja siinähän pelimuotona 9-9 pelimuoto, eli naisten pääsarjassa, eli tässä maaottelukinkereissä joudutaan aina sitten vähän säätämään, kun mennään tuohon 11 miehen systeemiin. Kyllä se 2 miestä hiukan eri lailla sitten tulee tähän näin. Ja hienosti siellä Emma Bendorf tuo palloa. Ja tässä hidastus vielä siinä. Numerolla 7 Emma Bendorf. Mutta kyllä Suomen peittojoukkue siellä on myös hyvin mukana ja ei siinä ruotsalaiset hirveästi blokkaa pallon kantajalle. Tiina Mutanen Jyväskylästä hyvin tilanteessa mukana ja Tiina esimerkiksi on hauska esimerkki siitä, että peli voi tulla vaikka on 3 lapsen äitikin ja silloin voi äkäisesti käydä tuolla taklailemassa sitten ruotsalaisia, kun on pitkän päivän hoitanut lapsia. Ja nyt sieltä Ruotsi tulee hienosti. Numerolla 27 Erika Hinders tulee off-tackle-maisesti power-juoksua, voimajuoksua tänne oikealle puolelle ja jalat käy ja pallo suojataan hienosti hartiat alalla. Tietysti mielenkiintoista Ruotsissa, missä on noin 3 kertaa enemmän jenkkifutareita kuin Suomessa, tai 3-4 kertaakin enemmän jenkkifutareita. Naisten määrät ovat varmaan suunnilleen samoissa, mutta Norrköping Panthers oli toi hänen kotijoukkueensa, joka on varmasti näitä uusia joukkueita Ruotsin maalla. Siinä pelataan option hyökkäystä, mutta ei kyllä tulla minnekään. Siinä hienosti Suomen... Ei ollut Elina Seppälä, vaan siellä oli... Elina Kero. Elina Kero.
Kyllä hienosti mukana. Joo, kyllä tässä se on tietysti Suomen puolustuksen Kalle Karppisella helppo kutsua erilaisia pelejä, kun tuo taklausvarmuus on noin hyvä, että melkeinpä kertalaakista siinä ruotsalaiset kaatuvat. Ja se on kyllä tärkeää, että saadaan pysäytetyksi vastustaja. Rivers-pelillä tulee vähän kikkapeliä, mutta ei minnekään siinä. Siellä Jenni Valber, numero 11, hienosti odottaa, joo, pitää oman paikkansa eikä lähde höntyilemään. Tosiaankin Valu Valberg, joka oli tuo Suomen MM-kisojen pääpelirakentaja, on tänään osoittanut monipuolisuutta ja pelaa nyt tukimiestä, ulompaa tukimiestä. Ja hyvin malttoi olla siellä tonteillaan ja odottamassa, kun tuo suunnanvaihtopeli tuli kohdelle. Ja jälleen kerran varma taklaus ja miinuksille, että näin Suomen, voisiko sanoa, että Suomen puolustus hieman dominoi tässä vaiheessa. Joo, kyllä Ruotsin hyökkäyksen pitää löytää uusia aseita tätä Suomen puolustusta vastaan, jos he aikovat tänään pärjätä. Nyt näyttää siltä, että onko siellä pallo vaihtamassa omistajaa. Kyllä. Suomen numero 55 Tiina Mutanen siinä nappaa pallon haltuun. Ja Tiina Mutaselta kova peli, hyvin vaistot käytössä ja saman tien pallo Suomelle. Ja tuosta jos ehtisi vielä maalin tekemään ja ehtii hyvinkin peliaikaan vielä hyvin jäljellä. Ja niin aikalisia vielä on Suomella 3 jäljellä, kuten hieno taulumme oikea yläkulma kertoo. Ruotsi on 1 käyttänyt, Suomella kaikki 3 jäljellä. Ja Merita Brun näyttää jatkava siellä pelirakentajana. Suomen hyökkäys on erittäin leveä. Molemmilla puolella 2 laita hyökkääjää ja 1 keskushyökkääjällä pelataan. Se levittää tätä puolustusmuodostelmaa tietysti siellä. Ja Haapaniemi tuo sieltä erittäin hienosti palloa. Melkein uusille, jopa mittauksen arvoinen spotti. Tuo numero 4 siellä tuntuu taklaavan Ruotsin joukkueessa näitä ulkopuolelle pelejä. Elina Tjelin. Elinahan se siellä. Mutta aika myöhäisessä vaiheessa taas hyvin paljon plussajardeja Suomelle tullut noista juoksusta. Ja aurinkokin rupeaa pilkottamaan täällä Vantaalla. Täydellinen päivä jenkkifutikselle. Kyllä, nätti. Siellä on todella auki numero 8, Tiina Salo. Ja hieno koppi, hiukan ihan heitto taakse, mutta Tiina Salo omalla nopeudellaan korjaa tämän. Ja hyvät laitahyökkäät lähtevät hakemaan sitä palloa. Joo, siinä oli hyvä. Siinä oli selvästi nähtävissä, että palloja on haettu ennenkin ja ehkä muistakin lajeista, koska hyvin ajoitettiin oma liikkuminen tuohon pallon alle ja näin Suomi jälleen taas red zoneilla tuolla maalintekopaikoilla. Juoksupeli oikealle puolelle ja hienosti tulee. Kyllä. Laura Haapaniemen touchdown. Se oli nätti. Kyllä Suomella kova tandemi nyt tuo. Haapaniemi hoitaa kiinniottoa ja Brun välillä kantaa itse palloa ja sitten siellä on vielä Salo ja Kuosmanen ottamassa palloja kiinni, että siinä rupeaa olemaan jo sellaisia ratkaisia tyyppejä ja useampia sellaisia, että kyllä Ruotsi tuntuu, että nyt Suomi ottaa enemmän ja enemmän otetta tästä ottelusta. Kyllä. Ja tietysti linjaa täytyy kiittää, jos noin vapaasti pääsee juoksemaan, että kyllähän siinä hyökkäyksen linja tekee hienoa työtä. Se on näin ja tuossa tietysti järkevästi Suomen joukkue lähtee tuonne ulospäin hakemaan niitä ratkaisuja, että ei jäädä tuohon ihan linjan keskelle, missä Ruotsi ainakin ottelun alussa oli ihan hyvin pelissä mukana. Ja Brun voittaa jostain itseä. Kyllä siinä tilaa näyttää olevan, että nämä lisäpisteet saadaan taululle. Kyllä, aivan 3. kerta toden sanoo. Kyllä, aivan valtava hyvä blokki Tiina Salolta, joka on pelannut siis Jyväskylässä pelirakentajana ja nyt on käynnistämässä Seinäjoelle uutta joukkuetta. Seinäjoella on ollut ensimmäinen leiritys tuossa pari viikkoa sitten ja siellä on kova kiinnostus myös. Yli 30 uutta harrastajaa löytynyt ihan lyhyessä ajassa. Ja tämä ehkä kertoo siitä, että tälle lajille on tilausta, eli naisten jenkkifudis. Oikeastaan mitä tässä joukkuepelejä, missä voit kontaktia harrastaa, ei ole ollut muita kuin rugby, joka on taas hieman toisenlainen tuo
peli ja Amerikkalaisen jalkapallolle selvästikin löytyy kyllä harrastajia ja naisia, jotka tykkäävät törmäillä ja olla myöskin, voisiko sanoa, älyllisesti vaativassa pelissä mukana, niin Kyllä. 10 vuoden päästä niin Suomessa on enemmän naisien kifutereita kuin miehiä. Muista sitten tämä ennustus, kun sanoin tämän. Kyllä, pistetään korvan taakse. Ja Otso Alanko on sitten naisien kifurisliiton puheenjohtajana. No ei mennä liian pitkälle noissa. Selvitään tästä päivästä, niin kaikki on hyvin. Selvitään tästä päivästä. Ruotsin maajoukkueen valmentajat Mike Plus apureineen tekee kovasti hommia, aktiivisesti coachaa ja siellä on kaikki taulut käytössä ja yritetään löytää niitä paikkoja, mistä Suomen kanssa pääsisi vääntämään, mutta Suomen tuo suorittamisen tasaisuus on niin hyvää kaikilla osa-alueilla, että tällä hetkellä ei vielä ole löytynyt mitään. Kyllä. Siinä Seppälän potku tavoittaa Erika Hindersenin ja hän tuo palloa eteenpäin noin 10 jardia. Siellä taas yksi Jyväskylän tytöistä, Jenna Suhonen, kävi jälleen kerran hyvin kerrasta poikki ja neitoa ketoon ja tästä lähtee sitten ruotsalaiset 55 jaardin päästä 2 aikalisää jäljellä ja aika on noin minuutti 41 sekuntia. Että kyllä tässä vielä maalin ehtii tehdä, jos vaan rahkeet riittää. Suomen puolustus on ollut kyllä tänään todella vahva. Niin pelikellosta voi kertoa sen verran katsojille, että täällä Vantaalle niin tuo menee siis väärään suuntaan, eli lähestymme 10 minuuttia, eli täyttä toista neljännestä, eli vajaa 2 minuuttia peliä ja irtopallo. Kyllä. Siellä hienosti Hanna Saari tulee. Tässä näemme hidastuksessa vielä pelin. Hämätään juoksua vasemmalle ja päätään pitää itse. Katsokaa, kuten Vallu Valberg pitää hyvin käsivarret suorana, itsensä hyvin pelitilanteessa mukana ja vielä murjoo siinä vastustajan keto ja irtopallo. Irtopallo, kyllä. Katse loppuun asti pelivälineessä, mutta ei, omistaja ei vaihtanut tällä kertaa pallolla. Ja Ruotsikin on vaihtanut pelinrakentaja tässä nyt kentällä kirmaa Marianne Kimhog. Erittäin nuori Stockholm Minmasitsin nuori pelinrakentaja. Joo, vain 15-vuotias tyttö. Ikähaitarihan tässä on varmaan se, että siellä on tosiaan Ruotsin joukkoista 15-vuotiaista lähtien. Suomella noin nuoremmat leidit ovat siinä vähän päälle parikymppisiä, osa jo vähän kokeneempaa karttia. Suurimmalla osalla suomalaisista pelaajista on taustaa lippupallossa ja tästä semikontaktilajista 909, missä vähän oli linjassa erityisesti kontaktielementtejä ja sieltä oikeastaan löytyy sitä suomalaisten taitavuutta ja pelilukemista. Että siellä on tavallaan paljon jenkkifudisvuosia takana ja siellä tuomarit tarkkana. Oho, tässä aivan huomaamatta pelikello sitten päättää myös tämän toisen neljänneksen ja myös ensimmäisen puoliajan. Menemme tilanteessa 20-0 Suomelle. Kyllä. Oikeastaan ainakaan omiin silmiin niin ei mikään oikeastaan yllätä. On tietysti ruotsalaisille haaste tulla tänne Suomeen pelaamaan. Enkä tiedä, onko tuosta heidän miehistöstä kuinka paljon vaihtunut sitten tuosta MM-kisajoukkueesta, jossa ruotsalaiset siis voittivat Itävallan MM-kisoissa ja sen myötä pääsivät viidensiksi. Ja näin. Lähdemme viettämään pientä kahvitaukoa. Nimenomaan puoli aikaa tässä ja palaamme sitten kolmannen neljänneksen tunnelmiin hetken kuluttua. Ja tässä näemme Suomen miesten maajoukkojen pelaajia, joita tässä palkitaan ansioituneesta Vaahteliiga-kaudesta All-Starsin merkeissä. Ja siellä on muutamat kaverit jo saanut. Siellä on nuori Santeri Supi, ensimmäistä kertaa Vaahteliigan All-Stars pelirakentajana, vasta 18-vuotias. Ja se on myös valittu laitahyökkäyksi Markus Lievonen Roostersista, sisempi laitahyökkäjä Markku Luoto Lappeenrannasta.
92 Aki Rinne. EM-kisossakin mainittu niitä nyt ja Porvon Butrasissa Suomen-mestaruuden voittanut puolustuksen linjamies. Tämä valinta ei varmaan ketään yllätä numerolla 3. Tässä tosiaan palkitaan pelaajia, jotka ovat tänään siis läsnä ihan tämän maaottelu suorittamisen johdosta. Siellä on myös Arttu Tenberg, Porvoon 20, vasen täkkeli hyökkäyslinjassa. Efe Evarai kävi pokkaamassa myöskin tuossa All Stars-palkintonsa. Kaleda Silva, kokenut tukimies, keskustukimies, ottaa myöskin sieltä puisen plakatin itselleen muistoksi tästä vuodesta, eli Vahteraliiga All Stars. Pekka Rantala, Seinäjoen Crocodilesin kulmapuolustaja, myöskin All Stars-valinta. Kyllä, ja maajoukkueessakin aloittavana kulmapuolustajana pelannut. Numero 30 Aleksi Seppänen. Aleksi Seppänen, hänelle myöskin muistini mukaan niin ensimmäinen All Stars-valinta. Aleksia pelaa Porvoossa kulmapuolustaja ja nopea jalkainen ketterä kaveri. Ja siinä toinen takamies Tuomas Nurmi, voisi sanoa, että näitä tulevia suomalaisia huippupelaajia. Kaveri erottui hienosti tuolla EM-kisossakin jo edukseen ja oli siellä avausmiehistössä. Ja sieltä myös numerolla 1 Suomen miesten maajoukkojen aloittava pelinrakentaja Saksan EM-kisoissa Miro Gadmir. Miro Gadmirilla läpimurtokausi ja hänet valittiin tässä vuoden divisioonapelaajaksi. Ja siellä käydään läpi vielä kavereita. Kaikkea emme tässä, siellä näytti olevan potkaisia ja Kari Hytönen ainakin vielä joukoissa ja myöskin Santtu Ääräväinen tuo tukimies Porvoosta. Eli tässä saamme nopeasti pienen väläyksen Suomen parhaista Vahteraliiga-pelaajista, jotka saavat siis tässä All Stars-plakaatin itselleen muistoksi. Kyllä, tästä kaudesta. Naisten ottelun puoliajalla. Sen jälkeen varmaan mennäkin laittamaan jo kypärät ja hartiasuojat niskaan. Ja valmiina Ruotsin kaatoon vähän tässä myöhemmässä pelissä. No niin, tervetuloa seuraamaan nyt tätä toista puoliaikaa. Hiukan tässä oli Vahteraliigan All Stars-tunnelmia puoliajalla ja nyt sitten 3. neljännekseen Suomi-Ruotsi ja lähtee asetelmista Suomi 20 ja Ruotsi 0. Ja kuten näemme hienosti varjoista, niin aurinko täällä pilkottaa ja tuo tätä jenkkifutisfiilistä tänne Vantaan kentälle. Hiukan voisi käydä näitä tilastoja ensimmäisestä puoliajalta läpi. Ja sen verran voisi sanoa, että Suomen hyökkäysjaardit 174 jaardia vastaan Ruotsin 6 jaardia, joten kyllä tässä aika karut lukemat. Karut on lukemat. Meriltä Bruun 62 jaardia juosten heittänyt hyvin 5/7 ja sieltä lähti aloituspotku. Elina Seppälä pamautti sinne oikeaan reunaan. Ja siihen jää 35 jaardin linjalle. Erika Hinders ja siellä kuuluisa hei huuto kuului. Ilmeisesti jotain rikettäkin siellä havaittiin, mutta siinä oikeastaan tuntuu, että Ruotsi on ainoastaan näillä palautuksilla edennyt ja sitten tämä yksi puntti, Suomen Kuosmosen tiputus. Ja sillä puntilla tultiin noin 25 jaardia. Muuten kyllä hyökkäys on ollut aika vaisu tänään. Saa nähdä, miten tämä toinen puoliaika sitten lähtee niin. Ruotsin. Mitä Ruotsiin Eli sieltä saatiin kansainvälisesti selville se, että 5 jaardia Suomen puolustuksen linja. Siellä on hyökkäilyt vähän liian aikaisin aloituslinjan yli ja näin. 5+ jaardia Ruotsille. Se on kuitenkin
etenemistä sekin. Vai mennäänkö tässä sitten taaksepäin kumminkin? No nyt minä ainakin kuulin tuon sitten ihan väärin eli... Kyllä joo. Kyllä tässä, kuva kertoo enemmän kuin 1000 sanaa. Kuva kertoo sellaista, että ei aina ajan tasalla, mutta joka tapauksessa näette, että Aivan. Ruotsi lähtee hyökkäämään ensimmäinen yritys. Minäkin käsitin, että ensimmäinen yritys ja siinä 30 kohdalla ollaan. Mielenkiintoinen muodostus, tämmöinen wishbone. 2 fularea. Sieltä juostaan voimajuoksua ja kyllä näyttää aukeavan aika hyvin. Ai. Nätisti tullaan siinä. Ja tässä näkyy tämä kaksi isoa liidaavaa pallonkantajaa tai keskushyökkääjää ja sieltä sitten näyttää olevan Niina Kiviharju, joka tuossa teki tuhojaan puolustuksen linjassa. Joo, kyllä. Monipuolinen pelaaja ja voisiko sanoa Ruotsin paras juoksupeli tähän mennessä. Eli siellä oli Mike Plus joukkoinen saanut hieman uutta taktiikkaa, peliä ja muodostelmaa ja sillä lähdettiin sitten liikkeelle, mutta siellä Kalle Karppinen saman tien vastaa huutoa ja ottaa aikalisän järkevästi ja siellä varmaan sopeutetaan sitten vielä muodostelmaa vastaan miehistön asetelmat ja ollaan niin sanotusti ajan tasalla. Kyllä, siinä Ruotsin hyökkäys toi hiukan uutta pakettia sisään, siihen Suomi ei ollut varautunut ja näin heti saatiin ykköset taululle ja ketjut liikkuivat, mutta kyllä kai Suomi tämän aikalisän jälkeen sitten osaa valmistautua tuohonkin. Tietysti tuonne länsinaapurin katsojakunnalla olisi tietysti ihan hauskaa, että siellä kotikatsomossa voitaisiin vähän hurrata ruotsalaissuoritustenkin hyvien sellaisten johdosta. Tavallaan ihan tasaista peliä, mutta kyllä suomalaisten suoritusvarmuus ja tuollainen niin kuin panterimainen reagointi tilanteisiin, irtopalloihin, huonoihin syöttöihin on sen verran kovempaa, että nuo 20-0 numerot kyllä kertovat totuuden. Kyllä Suomi on ollut todella varma tässä ottelussa. Hyökkäys nimenomaan. Ja sieltä Kiviharju tulee. Kyllä siinä aika rumasti. Kyllä lippu lentää rangaistuskentällä. Kyllä tänne sellaista monasti näkyy, että kyllä siellä joku tarrasi face maskista kiinni. Se taitaa olla totuus. Eli tuo kasvomaskiin tarttuminen on siis rangaistava teko ja sitten nyt katsotaan, että oliko tuo tuollainen raskauttava 15 jaardin rangaistus. Mitäs Otso, jos olisit itse pelaamassa ja tarttuisit omaan kasvomaskiin ja vääntäisit sitä, niin tulisiko rangaistusta? Totta kai, jos kyseessä on mun face maski. Ei kai siitä tulisi. No se on kai sellainen ihan oma juttu, mutta kyllä 15 jaardia Ruotsi etenee nyt. Kyllä. No ei nyt valtavan syvälle vielä Suomen puolustusalueella, mutta on saanut nyt vähän omaa uutta rytmiä tuolla aloitusmuodostelman vaihdoksella ja siellä on laitettu tosiaan vähän järeämpää kalustoa. Niina Kiviharju 168 senttiä, 76 kiloa. On juossut ihan terävästi tuohon alkuun ja nyt lähdetään näköjään ihan samasta muodostelmasta eteenpäin. Kyllä. Vahva taidi oikealla puolella ja sitten 2 liidaavaa keskushyökkää ja Kiviharjusten takana. Siinäkin palloa kantaa, mutta nyt ei kyllä tulla minnekään. Kai tässäkin sitten vaan pitää laittaa lihaa vasten, eli boksiin vaan tarpeeksi puolustajia tämmöistä voimajuoksua vastaan. Hanna Saari tuli siellä loistavasti tuolta aivan blokkaamatta tuolta toisesta laidasta, vaikka siinä Ruotsi siis on tehnyt tuollaisen unbalance-linjan vielä ja yrittää näin häkellyttää suomalaisjoukkoja, niin kuitenkin tuollainen suoraan peliin pääsy oli kyllä Saarelle tuossa helppo työ käydä taklaamassa ruotsalainen alle jaardiin. Kyllä. Ja todellakin yksi laita hyökkää näkyy tuolla kuvan yläkulmassa ja kyllä siinä muodostelma jo uumoili sitä, että kyllä sitä vasemmalle juostaan. Elikkä vahvalle puolelle tultiin siinä, mutta ei kyllä mihinkään. Kyllä Suomen puolustus nyt tämän muodostelman on saanut hyvin haltuun. Kyllä siellä miehet ovat nyt balanssissa ja taklaukset edelleenkin, mikä on ollut tässä Suomen puolustuksen käyntikortti, ovat varmoja. Ja vaikka tuossa voi sanoa, että Ruotsin oikeastaan tuntuu, että parhaat osat löytyvät melkein tuosta
omasta linjasta, mutta se ei ole millään tapaa päässyt dominoimaan missään vaiheessa tätä peliä. Tai edes voisi sanoa, että ei edes ole niskan päällä, sillä kyllä suomalaisten kehuttu tekninen osaaminen on hyvä. Ja taas tullaan tällä vahvalla wishbone muodostelmassa. Ja reversia pelataan siinä, mutta kyllä, siinä erittäin hienosti Paula Lehtinen pääsee tekemään taklaus, upea pelaaminen. Tämä on hienoa katsoa tässä suomalaisten naisten pelaamisesta. Siellä ei hötkyillä, siellä ei lähdetä mihinkään, jos pallo vaihtaa suuntaan, niin jokainen pitää oman tonttinsa ja tulla rauhassa oikeassa kulmassa. Katsotaan kyllä, mitä tapahtuu, hienosti näkyy siellä. Siinä hienosti Paula Lehtinen kyllä lukee tämän pelin ja kyllä kai tässä sitä peliälystä voi puhua suoraan. Erittäin hienosti tulee. Ja nyt Ruotsi valmistautuu lentopotkumuodostelmaan, eli punttiin. Ja sitä on palauttamassa Suomelta Kuosmanen ja ilmeisesti pois tämä potku otetaan. Parikymmentä jaardia siinä päästään sitten Suomen alueelle tästä snappipaikasta. Tuohan hämää aika paljon toi puntin lentopotkun lähtökohta, kun snappi on niin pitkä. Että sinänsä potkuhan oli 30 jaardia, mutta tavallaan etuahan siitä oli Ruotsille vain 20 jaardia. Ja nyt Suomen hyökkäys astelee kentälle. Saas nähdä, onko siellä tehty mitään muutoksia miehistössä, tai kyllä siellä mennään ihan samoilla kujeilla kuin ensimmäilläkin puoliskolla. Merita Brun jatkaa pelirakentajan rauhallisesti siinä, tekee tämän pre-snap-katselun, missä katsotaan missä puolustuksessa ruotsalaiset ovat. Ja siinä pelataan screeni Milla Kuusistolle ja kyllä Ruotsi hyvin täyttää näihin nopeisiin heittopeleihin. Peruspelaaminen nimenomaan tuntuu, että tuo Ruotsin puolustus on ihan hyvin tuossa mukana tällaisissa selvissä peleissä, mutta kyllä sitten siellä varsinkin tuossa ensimmäisen jakson lopussa niin kyllä löytyi hienoja baanoja, joista erityisesti tuo Laura Haapaniemen tekemä maali oli sellainen hyvä esimerkki. Ja kyllä sillä Haapaniemi Bruunin takana näyttää olevan tässäkin muodostelmassa. Ja Bruun juoksee itse oikealle puolelle ja hienosti kiertää siellä. Ja omalla nopeudellaan tuo nimenomaan tätä palloa eteenpäin. Kyllä tuo Merita Bruunin nopeus ja ketteryys on sitä luokkaa, että hän oli niitä ainoita pelaajia, jotka tuolla MM-kisoissa oikeasti pärjäsi amerikkalaisten kanssa, jotka tosin antoivat Suomelle siellä ihan hyvän oppitunnin, minkälaista peli voi olla, ja tekivät rajut numerot, mutta Suomi oli ainoa, joka sai maalin aikaiseksi Jenkkejä vastaan. Tosin siellä oli ollut sitten virhe, mutta siinä pelissä. Mutta nyt takaisin tänne Suomi-Ruotsi maaotteluun, jossa tilanne on 20-0 Suomelle. Ja ykköset taulussa ja 43 jaardin linjalta lähdetään omalta puolelta. Kyllä, hieno koppi. Siellä oli siinä Ulla Repo ottaa kopin. Kyllä. Tämmöisellä post-kuviolla. Pelissä on myöskin sellainen naisten pelissä ja kokopainossa on huomioitava juttu, että Ulla Repo, joka painaa 51 kiloa ja on 155 senttiä pitkä, niin on pienestä koostaan huolimatta yksi Suomen parhaasta laitahyökkäistä ja kokenut sellainen ja hyvin nappasi tuon nopean heiton kiinni. Ja sillä saatiin ykköset taululle noin 10 jaardia, tai yli 10 jaardia sillä tultiin tietysti, että ketjut liikkuvat, mutta hienosti siihen saumaan Bruun heitti ja hieno downi. Ja nyt uuteen no, hienoa toimintaa. Siinä Milla Kuusisto ottaa tämmöisen Bruunin todella lyhyen noin jaardin heiton kiinni ja Frida Lööv, ihan voisiko sanoa miehekäs taklaus, joka näkyy tuossa hidastuksessa. Hyvin sieltä tulla olkapää edellä, koko kroppa takana. Pysäyttää myös tuon etenemisen sen jälkeen. Kyllä, ja lippukin näyttää olevan kentällä.
Hieno taklaus. Tosiaan keltainen rangaistuslaatikko tuli tuonne vasempaan yläkulmaan. Nyt sitten amerikkalaisessa jalkapallossa perinteisesti palloa kuljetellaan jompaan kumpaan suuntaan. Mutta jäähyboksiin ei sentään laiteta ketään. Kyllä, ja siinä päätuomari näyttää paitsio. Ja näin 5 jardia tuodaan keppiä eteenpäin. Siinähän puolustuksen paitsiolla niin hyökkäykselle tulee ilmainen peli ja tässä ilmeisesti otetaan sitten rangaistus. Aika samoihinhan tuo Kuusiston koppikin olisi tullut, mutta yritystä ei menetetä. Eli ensimmäinen edelleen taulussa. Ja Suomen hyökkäysvuoro tietysti jatkaa. 5 jardia mentävä uusin. Kyllähän tämä vähän helpottaa tätä etenemistä. Helpottaa varmoja jardeja. Heittämään Bruno lähdössä ja kyllä siinä Kuosmosta tippuu pallo. Siellä oli kovaa säpinää. No säpinää ehdottomasti. Siellä oli ensinnä nähdään tuossa, siinä kävi Anna Rajavuori teilasi hyvin tuossa linjassa oman puolustuslinja naisensa Ruotsista kumoon, että se saatiin tuo heitto aikaiseksi, mutta siellä oli ahtaat paikat tuolla laidassa ja niin etenemistä ei saatu aikaiseksi, kun tuo pallo tipahti kyydistä. No nyt Kuosmanen asettuu tänne yksin tänne soolopuolelle, haettaisiko hänelle sinne jopa pitkää heittoa. Kyllä tässä heittopeliin lähdetään yksi mahdollisuus. Kyllä. Ja Brun päättää jostain itse. Kyllä tässä uudet tulee ainakin. Ja ellei enemmänkin. Hienosti Bruni tuo, vaikka siinä numero 51 Emma Östberg käy hänet kolaamassa, niin kyllähän tässä jardeja tulee. Emma Östberg taklaus ihan tuon miehekäs 180 senttiä, 86 kiloa. Kyllä. Voi sanoa, että ihan hyvän kokoinen lady tähän peliin. Kyllä siinä Bruni näyttää aika kevyeltä, mutta mitä silloin väliä, kun ketjut liikkuvat ja tuodaan noin 15 jardia palloa eteenpäin. Ja Brunillahan se, mikä tässä nyt voi sanoa tästä pelistä ja naisten pelaamista yleensä, niin tekniikat on puhtaita ja tuollainen kontaktipelaaminen ei esimerkiksi tapahdu niin paljon pää edellä, niin ei täällä kukaan ole loukkaantunut, peli sujuu hyvin ja kaikki näyttää ihan futikselta. Siinä Haapaniemi juoksee nätisti ja tuo noin 10 jardia hienosti. Haapaniemi on tässä näemme vielä hidastuksen. Siinä pelataan tossipeli. Ja linja tekee hienoa työtä. Merle Zima siinä oikeana täkkelinen on tänään hienosti kyllä avannut tosi kilometrilevyisiä aukkoja, josta on kyllä helppo juosta. Kyllä. MM-kisosta tuli sellainen viesti amerikkalaisvalmentajilta, jotka olisivat siis ammattilaisvalmentajia, että he olivat suomalaisia skautanneet hyvin tarkasti ja huomanneet, kuinka hyvä teknisesti suomalaisten linjapelaajien pelaaminen on hyvällä tasolla ja sitä tämäkin ottelu oikeastaan nyt todistaa. Nopea heitto sinne. Siinä tavoitellaan Tiina Saloa, mutta mielestäni ehkä hiukan oli häirintää, mutta lippu ei näy kentällä. Mutta nopea heittoa lähdettiin ensimmäisellä downilla kokeilemaan. Suomella on tietysti se etu, että tässä ollaan niin kuin tasapainoisessa hyökkäysasetelmassa, että voidaan heittää ja juosta ja ratkaisijoita löytyy. Ja kyllä se sen jälkeen, kun Merita Brun kiepauttaa itsensä jompaan kumpaan laitaan ja vauhtiin, niin siellä on sitten hyviä kohteita heittää tai sitten kipittää itse tuota jardeja eteenpäin. Et siinä on vaikea yhtälö ruotsalaisten puolustukselle. Ja näin toinen downi Suomelta ja 10 matkaa uusiin. Maaliinkaan ei ole enää paljon. Ja kyllä siellä tulee Kuusistolta sivurajalta tiukat kommentit tästä edellisestä pelistä. Kuinka kuviot pitäisi juosta. Kokenut valmentaja ja nimenomaan hyvin omat pelaajansa tunteva valmentaja Teemu Kuusisto
pitää rimaa korkealla ja haluaa, että tämäkin ottelu vie pelaajaa eteenpäin, ja jos kuviota ei juosta kunnolla, niin tulos ei ole yleensä kovin hyvä. Heittopelin taas Suomi lähtee ja kyllä, ai. Siinä Kuosmanen pelasi itsensä nätisti auki ja Bruunin heittokin tuli perille, mutta hiukan ehkä liian eteen ja hän joutuu kurottamaan tämmöistä highlight-catchia hakemaan. Ja nyt tällä kertaa hyvinkin, mutta hyvä suojaus edelleenkin. Siellä hyvin keskushyökkäjä poimi tuon tukimiehen, joka oli ryntämässä Bruunin kimppuun. Tavallaan kaikki ainekset maalintekoon pienestä jäi kiinni. 4. yritys ja edelleen tuo 10 jardia matkaa. Tässä on Suomi 3 yrityksellään pelannut 3 heittopeliä, kaikki epäonnistuneita ja nyt sitten 4. yritys. Katsotaan mitä tällä downilla tuodaan. Kyllä heittämään tietysti lähdetään, halutaan, mutta kyllä siinä kyllä Niina Kiviharju on pelannut todella vakuuttavasti hyökkäyksen ja puolustuksen puolella. Hän on ehdottomasti kyllä Ruotsin joukkueen parhaita pelaajia. Monipuolinen pelaaja ja nimenomaan nopeat jalat ja tuonne aggressiivinen tuo lopputulema. Mutta siinä nähtiin kyllä miten hyvä tasapaino ja jaloissa tuo voima oli Merita Brunilla, joka ei suostunut heti taklauksesta kaatumaan, vaan pääsi vielä heittämään tuon pallon pois. Kiinni pito Ruotsiin näyttää päätuomari. Olisiko siellä ollut nimenomaan laitahyökkäjiä vähän illegal use of hands, elikkä matka maaliin puolitetaan ja Nadia Westerlund Riibu oli siellä paha tekemässä. Tavallaan Ruotsi oli hienosti pysäyttämässä Suomea tuossa maalintekoalueella, mutta näin tietysti vilppihän ei kannata Otso tässäkään pelissä, koska tulokset ovat karmeat ja näin Suomi pääsee hyökkäämään edelleen. Edelleen 4. downi tietysti, että matka maaliin puoleltaan, mutta Suomi on niin lähellä maalia, että ei ihan uusille tulla, vaikka matka puolitetaankin. No nyt kun tässä on lähes 3/4 katsottu tätä Suomen pelaamista, niin minkäs peli Otso ottaisit tähän nyt Suomen korttipakasta? Kyllä mä luottasin Bruunin jalkoihin tässä tapauksessa. Vakuuttavasti on edetty. Antaisitko vielä pikku hämäyksen tuossa Laura Haapaniemelle selkeän? Kyllä tämä juoksuhämäys on toiminut hyvin. Katsotaan mitä nyt tulee. Niin, kyllä se tuo salakuljettaja bootleg-pelaaminen. Toisaalta tässä niin. Voisi pelata varmaan päällekin ottaa uudet myös, niin. Jos on 4 ja 2 jardia. No kyllä se varmaan olisi kyllä sijoittaa Merita Bruniin tässä ja antaa aika lisää Suomi. Kyllä Suomi haluaa tehdä pisteitä. Kyllä. Teemu Kuusisto pyytää aika lisää tähän kohtaan ja näin jatkamme pelaamista. Se on Suomen toinen aikalisä tälle toiselle puoliajalle ja 3/4 jäljellä noin 2,5 minuuttia. Tarkalleen 2 minuuttia 37 sekuntia. Kyllä tässä Suomi haluaa tehdä pisteitä ja siinä päävalmentajan ympärille. Kyllähän se näin on, että halutaan pitää se ero selvänä, että jos vaikka Ruotsissa joukkueita on tullut lisää, niin se ei ainakaan vielä ihan näytä tässä maajoukkuetason pelaamisessa mitään suurta nytkäystä eteenpäin. Että suomalaisten varma ja kokenut pelaaminen on tässä tuottanut tulosta ja Suomi on siellä valmiina ottamaan uudet yritykset tilanteessa 20-0 ja 3/4 IS Stadion Vantaa. Tupla maaottelu, aurinko paistaa. Upea päivä tästä on kyllä tullut. Upea jenkkifudispäivä. Täydellinen aikuisten sarjojen ja maaottelupelien loppuhuipentuma. Kyllä. Ja nyt pääsemme tähän aikalisän jälkeiseen aikaan. Eli 4. downi Suomelle. Ja 2,5 jardia mentävää. Bruuni kyyristyy sinne sentterin taakse ja
Kyllä hän itse pitää pallon, aivan kuten tässä Uumo oli, ja maali varmasti tästä tulee, kyllä. Hieno soolo, Bruunin kolmas. Hieno soolo, ja tässä pitää, joka hidastuksessa varmaan näkyy nyt, ottaa, no ihan se tuohon kuvaruutuun ei tule mukaan, mutta tässä kannattaa huomioida se, että suomalaiset laitahyökkäjät tekevät todella hyvää blokkityöskentelyä. Ei sieltä, kaikki nuo Ruotsin takakenttäpelaajat alistuvat noihin suomalaisten naisten jämäköihin käsivarsiin, ja mikä siinä Bruuni sitten kipittäessä vapaata kenttää, joka on hänelle sellainen yleensä niin kuin maalinteon paikka. Ja näin Suomi menee 26-0. Ja nyt minua ainakin jännittää, tuleeko lisäpistettä? Kyllä, katsotaan. Suomi lähtee varmasti pelaamaan tämän, mitä se on tehnyt aikaisemminkin tänään. Ja siinä näkyy Bruuni. Juuri maalin tehnyt. Suomen pelin rakentaja. Heittämään lähdetään ja kyllä, koppi tulee. Salo nappaa pallon, mutta siellä lentää myös tuomarin keltainen liina kentälle ja katsotaan mikä siellä on, kummalle tämä rangaistus. Olisiko ollut kontaktointia vähän liian aikaisin? Pieni neuvottelu siellä käynnissä tässä vielä tuomareiden hidastuksen kesken. Siinä on 2 Suomen laita hyökkää aika paketissa, mutta kyllä Salolle pallo saadaan sieltä. Mutta ja väkivahvasti Salo siinä käytti oman kroppansa ja suoisi palloa. Kyllä. Kyllä, näin ensimmäinen lisäpiste, 2 pisteen arvoinen sellainen. Toinen tänään. Oliko toinen? Joo. Kyllä Bruuni juoksi tämän. Bruuni juoksi ja näin 28-0. Yes. Ja Salo nappasi hienosti siitä. Salo nappasi lisäpisteet. Nyt ollaan tässä lukemissa, että olisi saatu kaikki 4 maaliyrityksen jälkeistä potkua sisään, vaikka 2. Sehän tässä on etu, kun laitetaan nämä lisäpisteet pelaamalla sisään, niin saada 2 pistettä kerralla. Kyllä, ja tässä vaiheessa vielä, kun odotamme tuota aloituspotkua, niin mitäs Otso, kun sulla on hyvä muisti, niin kertaisit vielä noin suomalaiset maalintekijät. Siellä on varmaan nimittäin ympäri Suomea fanit kuumana, että ketkä tekevät tänään maaleja. Kyllä täällä aika yhtä nimeä on ollut tänään. Bruuni todellakin vei Suomen 6-0 johtoon, lisäpiste epäonnistui ja sen jälkeen Bruuni toi Suomen 12-0 johtoon ja lisäpiste epäonnistui siinäkin. Sitten Haapaniemi juoksi hienon soolojuoksun, noin 15 jaardia, 6 pistettä taululle ja 18-0. Ja Bruuni sai sitten jostua itse lisäpisteen myös taululle. Ja nyt äsken näimme myös tämän 26 maalin, jonka Bruuni juoksi itse ja hän sitten heitti Salolle tämän lisäpisteen myös. Siitä muodostuu tämän Suomen 28 pistettä. Eli 2 epäonnistunutta lisäpiste pelaamisyritystä, ei potkua ja 2 onnistunutta. Ja sieltä lähtee aloituspotku. Elina Seppälä, vahva potku. Hieno potku ja sieltä vähän Erika Hinders vähän lähtee arvioimaan potkuun liikaa, mutta pääsee palauttamaan ja ai, hienot spinnit saa siinä tehtyä. Nätti palautus. Kyllä siinä oli hetken aikaa aineksia. Hidastuksen näemme. Luuli, että tähän se sieltä taklauksen paikka, mutta hienolla spin movilla Maiju Isomaa kävi siinä vähän räpsäyttämässä. Mutta tässä tavallaan erikoisjoukkueen pelaamisessa Suomella myöskin tämä tasainen suoritusvalmius näkyy. Kaikki juoksevat kunnon pallon perään ja hyvissä kulmissa päästään paikkaamaan sitten toisten suorituksia, jos vähän on ylireagoitu. Kyllä tässä kaikki aika pelifiiliksillä on tullut pienen tauon jälkeen tänne, mutta kyllähän se Ruotsi varmasti aina sytyttää. Hyvin mukana, siellä taisi olla Paolo Lehtisen pitkät kädet. Ja siinä kuvaa ruotsalaisten taktiikka palaverista. Aktiivisesti siellä pyritään tietysti otteluaikana edistämään näitä pelaamisen muotoja siihen malliin, että voitaisiin Suomi pysäyttää, mutta siinä ei Ruotsi ole kyllä onnistunut. No nyt kuitenkin hyökkäämässä. Mielestäni toista yritystä lähdetään, mutta taulussa näyttää olevan 1 vielä, mutta siinä hienosti Marianne Kimhawk tuo palloa. Hämää Opsonia, mutta juokseekin itse ja saa näin tämän
puolustuksen linjamiehen hieman haukkaamaan. Teija Törmänen, joka on aktiivinen naispelaaja ja myöskin kuuluu IFAFin eli tämän maailmanliiton tällaiseen urheilijaryhmään, joka on kehittämässä naisten amerikkalaisen jalkapalloa maailmantasolla. Ja Teija myöskin kansainvälisesti pelannut Yhdysvalloissa saakka Washington Divas puoliammattilaisjoukkueessa. Näin Ruotsi taitaa tuolla siellä Kim Hogin juoksulla. Nuori tyttö, 15 vuotta ikää. Hurjahan tämä Marianne on, kun se tuolta tullalla tapaa juoksentelee, että minkälainen Marianne Gimhaak on 5 vuoden päästä. Sitä voimme vaan arvailla, mutta hyvä näin, että saadaan vähän tasotusta tähän peliin ja vähän fiilistä. Toivottavasti vielä into riittää. 20 vuotta on vielä aika nuori näissäkin piireissä. Että 5 vuotta lisää pelikokemusta, niin varmasti hurjaa jälkeä. Miksei jopa jonnekin yliopistoon voisi lähteä sitten haistelemaan tuulia. Taitaa kuitenkin olla tuo tilanne sillä lailla, että Amerikassa nimenomaan jenkkifutista ei pelata yliopistoissa, vaan pelaaminen lähtee käyntiin vasta tuon yleensä yliopistouran jälkeen, ja silloin nämä tällaiset ammattilaiset tai puoliammattilaiset amatöörisarjat ovat niitä pelaamisen paikkoja, ja tavallaan sieltä löytyy sitten yliopiston valmiita urheilijoita, jotka ovat harrastaneet muita lajeja ja kovia suoritteja kylläkin. Mutta ehkä tämä onkin mielenkiintoinen näkymä, tuleeko amerikkalaisen jalkapallo myös naisten pelaamista ja stipendimahdollisuuksia, opiskelumahdollisuuksia myös amerikkalaisen jalkapallon johdosta. Toivotaan näin. Joo, mielenkiinnolla nähdään. Ei muuta kuin yhteys NCAA:n johtokunta ja faksia peliin ja saadaan tämäkin käyntiin. Niinpä. Tämä ottelu se on tämän matsin jälkeen tehdään. 3-4 saatiin päätökseen ja välähdyksestä. Viimeinen neljännes. Joo, ja Suomi lähtee 28-0 asetelmista tähän. 1 maali nähtiin 3. neljänneksellä. Bruunin tämä soolojuoksu, jota tänään olemme nähneet jo muutamaan otteeseen. Ja hieno Salon koppi toi lisäpisteet. Ja nyt viimeiset 10 minuuttia tätä ottelua. Varmaan tässä ottelussa molemmat joukkueet pääsevät hiukan kokeilemaan, koska mitään varsinaista panosta tässä pelissä ei ole muuta kuin maine ja kunnia. Että saa nähdä, mitä tämä viimeinen neljännes sitten tuo eteen. Se ainakin tuo sen eteen, että varmasti kaikki suomalaiset pelaajat pääsevät kentälle, ja mitä tässä nyt on nopeasti seurannut, niin kyllä siellä on monipuolisesti Kalle Karppinen ja Teemu Kuusisto käyttäneet miehistöään. Ja Ruotsi hyökkäämään. Toinen yritys ja 10 jardia matkaa uusille ja heittopeli ja hieno säkki tulee sieltä, kyllä. Hanna Saari. Oulun lahja amerikkalaisen jalkapallolle tulee koskematta sieltä niin sanotulta blindsidelta, jonne pelirakentaja yleensä katselee, eli tuolta vasemmalta puolelta oikeakätiselle pelirakentajalle, ja hyvä kaato. Kyllä. Siinä oli tätä NFL-meininkiä niin sanotusti. No nyt heitit ihan hurja ajatuksia, että naisten NFL, sekö tässä on vielä edessä? Koripallostahan löytyy jo vastaavaa, että miksi ei sitten? Tietenkin se vaatisi varmaan tämä yliopistostipendikulttuurin Amerikassa, että sitä voitaisiin ruveta tuomaan, mutta vähitellen nyt palloa kyllä vaihdetaan kovin runsaasti ja monelle pelaajalle. Siinä Ruotsi tulee kikkapelillä yllättävän paljon ja Erika Hinders kantaa. Katsotaan sidastus vielä tästä. Tossi pelataan siinä ja sitten Hindersin annetaan handoffilla pallo ja pelirakentaja Marianne Kim-Haag myös itse siellä liidaamassa niin sanotusti. Siinä näkyy 6-7 valkopaitaa heti ympärillä, että peliluku, tuo suomalaisten peliluku ja reagoiminen on hyvää luokkaa ja liikkuminen oikeaan suuntaan oikeaan aikaan niin tuottaa tulosta. 4. yritys 9 jardia ja nyt lentää kyllä keltainen. Kävikö pelikello loppuun sitten vai liikaa pelaajia taitaa olla kentällä? Siellä yrittää sitten ruotsalaiset pelata kanadalaista jenkkifutista, eli kanadalaista amerikkalaisen jalkapalloa otetaan silloin 12 mies käyttöön. Sillä tietysti voisi saada hyviä tuloksia. Kyllä. Harmi, että tuomari huomasi tämän. Joo, se on ovela taktiikkaa tuo tuollainen, mutta
kyllähän tässä tietysti kun pelaajia vaihdetaan lennosta, niin siellä voi tulla hiukan näitä epäselvyyksiä. Mutta 5 jaardia takaisin. Ja nyt todellakin todennäköisesti Ruotsi turvautuu tässä lentopotkupunttiin ja sieltä näyttää olevan Moa Afritsson potkaisemassa ja Sari Kuosmanen Suomelta palauttamassa. Nyt halusin nähdä kyllä hienon puntin palautuksen tässä vielä Suomelta. Edellisen kerran Kuosmanen tiputti pallon, kun se hänelle potkaistiin. Ja hiukan korkea snappi ja potku lähtee lyhyenä. Tämä otetaan varmasti pois, tämä potku, kyllä. Se tippuu Ruotsin puolelle. Noin 48 jaardia matkaa Ruotsin maaliin. Yvette Larsson kävi siellä kuolattamassa tuon pallon ja hän pelaa Stockholm Mean Machinein joukkueessa. Ekeby Grace on siellä Mikaela Rovetin joukkueen nimi. Mielenkiintoisia joukkueita Ruotsissa todellakin. Telge Truckers on yksi tuo joukkue, uusi joukkue, joka siellä on perustettu, muut ilmeisesti perinteisten miesten joukkueiden ympärille laitettu käynti. Siinä Jenna Suhonen pallon kanssa. Joo, Jenna Suhonen tänään. Ilmeisesti oliko jopa ensimmäinen kanto? Taisi olla ensimmäinen kanto. Siellä vähän vaihdetaan jo miehistöä. Jenna Suhonen Jyväskylän Jaguarseista. Kissa-eläin pallon kanssa muutama jardi eteenpäin. Varmasti näemme vielä häneen toimia lisää. Ja Suomi jatkaa edelleen 4 laitahyökkääjällä. Tripsit, eli 3 laitahyökkääjää vasemmalla puolella. Ja tossi pelataan siinä. Tällä kertaa nyt kähti tuossa oikeassa laidassa Suhonen ja Pikkosen se oli väärä linjamies. Väärä aloitus Suomi. Viisi jardia takapakkia ja toinen yritys edelleenkin. Still second down tulee sieltä Amerikan Englannilla. Elikkä ja nyt tripsit täällä. Aurinkokatsoman puolella. Kyllä. Ja tossi peli tänne vasemmalle. Haapalainen kantaa sitä hienosti tuo. Kyllä siihen tuotiin paljon, varmaan joku 8 jardia eteenpäin. Siellä oli hyvin tilaa kipittää. Tässä päästään nyt tähän, mistä tuo rangaistus otettiin. Reilu 5 jardia tuotiin kyllä joo. Rauhallisesti Suomi käyttää kelloa ja mikä tietysti tällaisen tuplamaa-ottelun kannalta on ihan hyvä, että saadaan aikaa myös tuolle miesten pelille, sillä siellä nimittäin ruotsalaisten tänään ehdittävä tuohon laivaan, joka lähtee kohti Tukholmaa, mutta eiköhän siinä kaikki ehdi. 28-0. Kyllä. 4. menossa. 3.39 ja rullaa. Heittopeli siellä. Katsepas. Hienosti Brun näyttää hakevan heittoa, mutta sitten tämä tänään jo tuttu kaava. Päättää josta itse ja katsotaan sidastuksesta kuinka tämä siellä. Onko ketään vapaana? Ei ole. Hana auki ja hienosti kyllä siinä laitahyökkääjät lähtevät hakemaan blokkia. Kuuset ottaa sillä erittäin nätin blokin ja tuo Brunille lisää tilaa. Ja Bruno nimenomaan, kun hän pääsee tuohon siuraajan tuntumaan, niin hän ei suostu juoksemaan sivuraista yli, vaan todella hakee vielä sieltä 7-8 lisäjardia joukkueelle. Tärkeitä jaardeja tässä 4-4 tietysti. Siellä lähti Julkusen aloitussyöttö
lähikuvassa. Hienosti kyllä Suhonen tuo palloa eteenpäin myös. Nyt Suomen hyökkäys näyttää hiukan dominoivan tätä. Siinä varmaan vähän alkaa tuo Ruotsin puolustus, joka on joutunut tekemään pitkä päivätyön tuolla, nimittäin tuo hyökkäysmiehistö ei kovin pitkään ole kentällä viihtynyt, ja sen jälkeen tuo tietysti puolustusmiehistö kyllähän se rooli vähän nousee siihen, että siellä ollaan pitkään ja juostaa pitkään, että nyt tuntuu, että nyt ei oikein enää jakseta tällaisessa selkeässä häviötilanteessa enää hakeakaan niitä pelejä, mutta siellä on vielä 5 minuuttia, vajaa 5 minuuttia peliaikaa, että tässähän voi vielä vaikka minkälaisia suorituksia tulla. Kyllä. Uskoisin ainakin, että Suomi vielä pääsee taululle kerran, jos toisenkin. Ja varmasti sitä tässä haetaankin siinä. Tämä on kyllä tossa. Kyllä tässä on nyt karmea ylivoimasta nämä tilanteet kyllä. Kyllä. Se nimittäin vähän voi laittaa tuossa jo ruotsalaisten puolustuskoordinaattorillekin jo miinuksia, nimittäin leveälle puolelle Merita Brun pääsee noin vapaasti juoksemaan, niin silloin siinä vähän voisi tietysti katsoa, että mitä siellä on nähty koko päivä. Kyllä. 4 touchdown tänään Brunille. Aika vakuuttavaa jälkeä kyllä. On todella hyvää työskentelyä ja varmaa työskentelyä sellaista. Kyllä siinä vähän konteen haukkasi liikaa tuohon hämäykseen heikolle puolelle ja sitten päästiin rullaamaan. Katsotaan nyt tämä lisäpisteyritys, joka pelataan. Hieno heitto ja Kuosmanen siinä aivan vapaana. 2 pistettä lisää. Ja Kuosmanenhan oli ykkös All-Starsissa Tukholman MM-kisoissa, joten kovasta tekijästä on kyse. Kovasta tekijästä ja hyvällä ajatuksella ja napakalla kierrepallolla Kuosmaselle pallo käsi ja 2 pistettä lisää ja Suomen 38-0. Varsin selvässä 36-0. Joo. Ottamassa pisteitä Suomeen. Tuolla MM-kisoissa Kuosmasen lisäksi valittiin myös Kirsi Kauhanen Helsinki Demonsista ja takapuolustaja Anette Beckman myöskin tuohon ykkös All-Stars miehistöön, kakkosmiehistöön pääsevät Merita Brun ja linjamiehet Noora Ahokas, Merlet Siiman ja puolustuksen puolelle vielä tukimiehistä Katri Laine, joka tänään ei ole mukana tuossa kokoonpanossa, Hanna Saari Oulusta sekä Maiju Isomaa. Teemu Kuusiston valmennustyöskentelyä arvostettiin myös sen verran, että hänet valittiin tuon kakkostähdistön valmentajaksi. Ja kyllähän Suomi oli MM-kisoissa paras eurooppalainen maa. Se oli kyllä se oli tuo kunniakas tavoite, joka myös saavutettiin ja näin harvinainen joukkuepallokisojen MM-mitali tuli Suomeen. Saa nähdä, pääseekö sillä ihan linnanjuhliin saakka. Toivotaan, olisi se hienoa näkyvyyttä lajille tietysti. Nyt oli kyllä selkään blokki. Katsotaanpa tuon hidastuksesta, tuo 54 ainakin pamautti siellä suomalaistyttöä selkään juuri ratkaisevassa vaiheessa. Kyllä Erika Hinders hienosti tuosta. Kyllä siellä näyttää olevan muutama selkään blokki putkeen, mutta sitä ei nähty ja näin tuodaan. Neljä minuuttia peliaikaa ja Ruotsin hyökkäys pääsee hyvistä kenttäasetelmista potkun jälkeen. Siellä Suomi ottaa aikalisän. Viimeinen aikalisä Suomelle. Taisi olla yksi liian vähän kentällä, joten tarvittiin vähän apua. Kyllähän se 11 on mukavammin pelata kuin 10 tietysti. Yksi tietysti tämä ottelu avaintekijöitä on myös ollut se seikka, että Suomella on ollut niinku valmiuksia heittopeli. Että Ruotsin tuo heittopelaaminen on ollut epävarmempaa ja oikeastaan noissa MM-kisoissa nähtiin myös tämä, että siellä oikeastaan voisi sanoa, että USA jälkeen niin suomalaisilla oli kaikista valmiin
paras tuo heittopelaaminen, joka kuitenkin on niin olennainen osa tätä pelaamista, että tuo juoksun pystyy pysäyttämään, kun tarpeeksi ladataan pelaajia tuohon lähelle aloituslinjaa. Ja tänään tuo on näkynyt selvästi tuo, että aina välillä laitetaan vähän Kuosmaselle palloa laitaan, niin alkaa sitten löytyy taas tilaa juoksemisella. Siinä lähtee pitkällä heittopelillä Ruotsi etenemään. Perinteiset hei hei huudot kuuluvat myös tuolta Ruotsin vaihtoaitiosta. Sitä kannattaa tietysti aina kokeilla, jos sillä saisi lipun aikaiseksi, mutta ei tällä kertaa siinä ei ollut mitään virhettä. Minusta tuo kontaktointi tapahtui juuri sopivaa aikaa. Siellä oli suomalaisesta Päivi Piippo takapuolustaja. Hienosti mukana. Hienosti mukana ja näin. Tietysti Ruotsilta hyvä yritys heittää tässä vaiheessa peliä vielä. Toivoisin tässä hiukan onnistumisia Ruotsille. Kyllä tämä Suomen dominointi aika pitkälti ollut. Ai. Tässä oli kyllä aika rumasti tultiin siinä. Se kyllä on hankala tilanne tuo, kun tuo pieni käsi tarttuu tuohon maskiin. Kyllä. Se oli täysin tahaton tilanne. Näitä sattuu pelissä, ikävä kun kovaa mennään. Kyllä. Mutta siellä on maajoukkuelääkäri Peter Åström saman tien paikan päällä ja hoitamassa tilannetta. Toki kasvosuojus on sellainen, että siihen kun sormi ja kädet tarttuvat lähelle, niin se helposti jää niin sanotusti kiinni siihen. Aivan. Ja kyllä tässä nyt tuomarin aikalisän mukana rangaistus aivan selvästi tulee, mutta näitä sattuu tietysti pelissä, että tartutaan kasvosuojukseen. Sen verran, mitä olen noita naisten otteluita nähnyt, niin hyvin vähän vakavia loukkaantumisia. Varsinkin tuolla MM-kisossa, missä pelattiin kova viikko, jokainen joukkue pelasi kolme ottelua siellä. Vasta viimeisessä ottelussa tapahtuu muutamia vakavampia loukkaantumisia. Tietysti silloin jo jalat ja kädet ovat olleet kovassa rasituksessa. Ja tuossa äsken harmittavasti tuo käsi jäi tuohon kiinni, mutta niin kuin haluan tässä korostaa sitä, että se oli täysin ei tahallinen teko. Tähän vaiheeseen voisi varmaan ohjaajalle antaa neuvoksi soittaa vähän pelimanimusiikkia tai jotain muuta, mitä sieltä takataskusta löytyy. Jos Heikki takataskusta löytyy. Kunhan nyt mitään vakavaa ole sattunut, niin siellä otetaan tietysti nämä tilanteet hyvin tarkasti ja katsotaan, että siellä on lääkärit ja huoltohenkilöstö valmiina auttamaan tuossa 15 jardin rangaistus harmittavan kohtaan, kun pelissä enää jäljellä noin 4,5 minuuttia aikaa. Kyllä. Ja tietysti nämä päähän kohdistuvat asiat ovat aina vakavia. Mutta jos puhumme MM-kisoista hiukan, miten puhutaan MM-kisoista ja kerrotaan vaikka tässä vaiheessa tuo Suomen SM-sarja, eli nyt on 3 kautta pelattu amerikkalaista jalkapalloa, nimenomaan varusteet päällä Suomen naisten osalta, ja siellä on ollut hauskasti järjestys 3 vuonna sama, että Helsinki Demons on voittanut aina nämä loppuottelut todella tiukasti Helsinki Roostersia vastaan, eli tämä kaksikko on ollut 3 kertaa peräkkäin finaaleissa, ja sitten Jyväskylän Jaguarsit ovat ottaneet 3 kertaa pronssiset predikat, eli tällä lailla mennään. Nämä 3 seuraa oikeastaan ovat myöskin muodostaneet sitten nuo runkopelaajat tuohon Suomen maajoukkueeseen, missä myös on hyvin monta oululaispelaajaa. Mutta MM-kisoissa siellä todellakin Teemu Kuusisto, päävalmentaja, ilmoitti, että Suomen tavoitteena on olla paras eurooppalainen maa, ja näin siellä edettiin sitten otteluissa siihen malliin, että Suomi pääsi pronssiotteluun, jossa kohtasi Saksan. Kyllä tässä jos lukemia katsoo, että Suomi voitti Saksan 26-18 pronssiottelussa ja Kanada voitti 2012 Saksan, joten kyllähän Suomi varmasti parhaana päivänä Kanadan kanssa todella tiukasti taistelee. Ja
miksei jopa pystyisi voittamaan. Tai Kanada tuskin on niin ylivoimainen kuin USA. Tällaisia arvioita siellä kuultiin valmentajiston kohdalta, että varsinkin amerikkalaiset valmentajat, jotka olivat hyvin siinä selvillä, että kuka pelaa mitenkin. Että kyllä Suomi olisi voinut olla hyvin myös finaaliottelussa. Kyllä, mutta nyt peli pääsee jatkumaan. Ja siinä lähtee Marianne Kim Hok heittämään palloa Niina Kiviharjulle ja hän ei sitä ikinä saa, hiukan taakse tämä jää. Mutta toivottavasti tässä loukkaantumisessa nyt ei ole mistään vakavasta kyse, joten... No, Martina Karlsson Tukholmasta, Stockholm Mean Machinein pelaaja, siinä tosiaankin loukkaantui tuossa tilanteessa, mutta hyvin tarkasti siinä huoltohenkilöstö ja heti valppana ollut lääkäristö lähti mukaan hoitamaan, mutta sieltä Option pelille tullaan. Option pelille tullaan ja siinä pallo vähän pomppii Kiviharjun käsissä, mutta hän saa sen. Ja siellä todellakin Jenni Wahlberg hyvin mukana Tiina Mutasen kanssa tässä Opsonin epäonnistuneessa kiinniottoyrityksessä peittämässä palloa, mutta Kiviharju sai sen peitettyä itse. Tässä vaiheessa kun ottelu rientää kohti loppua 36-0, minkälaisia näkymiä jäi päällimmäisenä Otso sinulle tästä ottelusta? Kyllähän tämä aika Suomen dominointi on ollut oikeastaan koko ottelu. Ja sen verran voisin sanoa, että Bruunin henkilökohtaiset suoritukset tänään. Muutenkin Suomen linja on toiminut hyvin ja juoksu. Bruunilla on helppo työ juosta siellä ja tietysti lahjakkaana pelaajana, erinomaisen nopeuden omaavana. Hän on tänään henkilökohtaisella tasollakin tehnyt isoja pelejä. Kyllä. Se oli Moa Anfridsson tavoiteltavana 18-vuotias tyttö Stockholm Mean Machineista, mutta tuo katse ei kohdannut tarpeeksi ajoissa peliraketta ja heittoa ja näin tuo pallo jäi kiinni ottamatta. Ruotsi pelaa nyt 4. yritystä, varmaan viimeistä hyökkäysyritystään tässä ystävyysottelussa, joka on siis 3. maiden kohtaminen ja Suomi on ne kyllä suvereenisti voittanut. Suvereenisti joka vuosi voittanut. Ja siinä lentopotkuun turvaudutaan vielä pelin viime hetkillä ja Suomen hyökkäys pääsee kokeilemaan. Aika lisää valitettavasti olla jäljellä, mutta Kuosmanen lähtee palauttamaan palloa ja hienosti ottaakin sieltä ja kyllä. Siinä oli tekemisen meininkiä, voi sanoa. Tiukkaan paikkaan otetaan, katsotaan hidastuksesta vielä. Tiukkaan paikkaan siihen. Sari Kuosmanen rohkeasti lähtee peliin. Kyllä. Kuljettamaan pelivälinettä. Hieno palautus. Punttia tietysti on paljon vaikeampi palauttaa kuin näitä aloituspotkuja. Kyllä, lentopotku on haastava tilanne yleensä. Ahtaassa tilassa joudutaan ottamaan pallo kiinni nopeasti ja puolustajat lähtevät huohottamaan kimppuun, mutta atleettinen suomalaisen jenkkifudiksen naisosaston voimahahmo Sari Kuosmanen toi hyvin palloa eteenpäin. Ja nyt Suomi on tuonut fullbackin kehiin, eli tämän blokkaavan keskushyökkäjän myös taidin, eli hiukan juoksumuodostelmaa tuotiin tuossa sisään. Ja hyvinhän sieltä Jenna Suhonen palloa tuokin, hiukan loukkaa itseään tässä. Ja tuomari ottaa aikalisän. Ikävää tämmöisen juoksun jälkeen. Siinä vähän tuntui, että tuo ruotsalainen pelaaja rysäytti tuossa lopussa ihan turhaa ja ilmeisesti siinä vähän jalkaan on sattunut. Tässä 4-4 loppuun saatu hiukan tämmöistä ikäviä varjopuolia tästä. Varjopuolia pelistä tärkeää ottelussa onkin, että pelataan loppuun asti tarkasti ja kyllä sieltä Jenna Suhonen, joka hyvin tuossa on kantanut palloa 4-4 siirtyy vaihtopenkille ja näin saadaan tuo ottelu. Täällä on minuutti 10 sekuntia jäljellä kellossa ja näin päästään Tietysti jenkkifutiksen kultaisiin sääntöihin kuuluu, että jokainen downi pelataan täysillä. Jokainen yritys on pelattava loppuun asti, silloin se on tosiaankin tuo loukkaantumisen vaara tulee siitä, että se mieli herpaantuu ja kaikki se mitä varten on harjoiteltu, niin ei ole silloin valmiina kohtamaan näissä kontaktitilanteissa toista.
Ja siellä taitaa olla Paula. Paula Lehtinen ottaa vielä itselleen tilastomerkinnät muutaman jardin kannolla. Kyllä, ensimmäinen kanto tänään. Kyllä Suomi lähtee kokeilemaan tässä tietysti neljänneksen lopuissa. Ja oikeastaan ihan vaan antaa vielä eri pelaajille mahdollisuus kantaa palloa. Tosin ihan järkevästi pelaa tuosta kellon loppuun keskeltä ja ei sen kummallisemmin halua enää tässä. Kyllä, tänään on todennäköisesti viimeinen rokottaa. Peli tänään. Sieltä tulee hienosti vielä ja hieno juoksu sen 50 yardille kolmannella yrityksellä. Uudethan siitä tulee, mutta se on aivan kosmetiikkaa, kun pelikellokin käy loppuun. Heti kun Chain Gang saa ketjut sinne paikoilleen, niin eiköhän tämä ketjujengi. Ketjujengi, kyllä. Tuo kuuluu se ketjujengi, jota siis seuraamalla oikeastaan tästä jenkkifudiksesta saa eniten irti, kun näkee, että miten tuo mittatikku tuolla liikkuu. No se on liikkunut hyvin kyllä suomalaisten kannalta. 36-0 on ihan selkeä voitto. Ja nyt siellä on kello napsahtanut nollaan. Kyllä, Suomi voittaa tämän ottelun 36-0. Vakuuttavaa jälkeä. Se voidaan kuvan ulkopuolelta sanoa siinä, kun päätuomari nostaa pallon pelin loppumisen merkoista, että Martina Kaason, joka tuossa loukkasi itseään, on jaloillaan tuolla ja mitään vakavaa se ei saattanut. Kyllä varmasti hiukan päänsärkyä huomenna olihan se kova face maski tilanne siinä, mutta hyvä, että mitään vakavaa ei kyllä näin siinä. On ja nimenomaan päästään turvallisesti takaisin laivalle ja kotimatkalle. Nyt jäämme sitten odottamaan tuota jännittävää miesten ottelua ja vielä tässä käsittääkseni palkitaan parhaat pelaajat ottelussa. Kyllä. Tässä varmasti ruvetaan lähetystä hiukan tuomaan alas ja pieni tauko tässä lähetyksissä ennen miesten ottelua. Todellakin Suomi voitti 36-0 ja kyllähän päivän hahmo tänään oli tietysti Merita Bruun 4 touchdownillaan. Suomi voitti 36-0 ja ei kai tässä. Muuta kuin loppukättelyt ja lähdetään odottamaan. Ja Merita Bruun siellä käy koppaamassa palkinnon. Siellä on ensinnäkin näyttää olevan Helsingin Pyttykerhon arvovaltainen jäsenistö, joka on ensimmäistä kertaa antamassa palkintoa Amerikassa aika paljon naistoiminnalle ja sen ansaitusti sai Merita Bruun ja ei muuta kuin vaan suurentamaan sitä palkintokaappia ja lisää pyttyjä sinne. Kyllä, tästä on hyvä jatkaa. Merita Bruunin Suomen parhaana palkittu ja tästä ruveamme laittamaan lähetystä purkkiin. Siinä vielä Ruotsin parhaan pelaajan palkinnon hakee DP, Pia Vierikka. Suomalaisia sukujuuria ilmeisesti taustalla. Mutta kiitoksia tästä naisten Suomi-Ruotsi maaottelusta ja toivottavasti miesten ottelussa saadaan yhtä lailla Suomi-väriä taululle. Kyllä ja pysykää siis kanavalla. Kyllä, hetken päästä palaamme tänne Vantaalle IS Stadionille. Kiitoksia.